täystupa. Kaikki haluaa näyttää ja panna parastaan. Toivo elää jälleen kerran uusi karsinta, uusi MM-karsinta. Suurinta herkkua, mitä suomalainen jalkapallo voi saada. Upeat puitteet stadion iltavalaistuksessa. Päivän mittaan pääkaupunkiseudulla on ripsonut jonkin verran vettä, mutta juuri nyt täällä ei sada. Pohjois-Karre on valmis. Kaikkein innokkaimmat suomalaisjalkapallofanit, näin kai uskaltaa sanoa, ovat löytäneet sieltä paikkansa. Siinä Franck Ribéry, Ranskan joukkueen kokeneen pelaaja. Tuttuun tapaan, kun kansainvälisestä ottelusta, karsintapelistä on kyse. Ottelutapahtuma alkaa pelaavien maiden kansallishymneillä. Marseillaise soi komeasti Helsingin tummuneessa illassa ja sitten seuraavaksi Maamme laulu. Kun Suomen joukkueen pelaajan rivistöä katseli, niin Tim Sparv nousi siellä päätä muita korkeammalle, mittaa 194 senttiä. Hän tulee tuohon topparien eteen tueksi, avuksi. Ja varmasti tuo fyysinen olemus on yksi sellainen asia, Erkka, jota Ranskaa vastaan tänään tarvitaan. Sparv on ehdottomasti Ranskalla isokonejoukkue, vauhdikas joukkue. Täytyy löytyä aggressiivista kovuutta kaksinkamppailun. Sparv tuo niinku kurinalaisuutta, tasapaino sille alueelle, missä meillä on ollut vaikeuksia, muun muassa pelissä. Tuo pelaajaryhmitysgrafiikka, joka tuossa oikealla näkyy, se ei pidä paikkaansa. Siinä siis Kappe Hämäläinen on kärjessä ja Teemu Pukki tuossa toisena kymppipaikan pelaajana ja Roman Jeremenko sitten siinä hänen rinnallaan ja Tim Sparv tosiaankin toppareiden edessä. Mutta tuo ryhmitys, se tulee tutuksi, kunhan ottelu tästä pyörättää käyntiin. Siinä päävalmentaja Miksu Paatelainen, jolle nämä käynnistyvät MM-karsinat ovat ensimmäiset, jossa hän on koko matkan mukana. Aikanaan pelaajana 70 maaottelua, 18 maaottelumaa. Toivottavasti koko matkan mukana. Mutta Miksu on tehnyt hienon projektin, joka kestää vuosikausia. Hänellä on annettu paljon aikaa, saanut rakentaa tätä uutta joukkuetta, tehnyt mun mielestä sen järkevästi. Nyt ryhmä on todellakin uusiutunut, mutta jo vuosi sitten Hollanti-Ruotsin peleissä meillä on suurin piirtein samat kaverit kentälle, eli nämä on saanut jo jonkun verran pelata kimpas. Ottelun tuomaristo tulee Skotlannista, herratuomari Greg Thompson. Ja kun tuolta ylämailta tuomarit tulevat, se tarkoittanee sitä, että ihan pikkukolhuista tänään ei välttämättä pilli soi. Joo, kenttä on liukas. Tulee varmasti tilanteet, jos nähdään niin kuin vauhdikkaita taklauksia ja se on vähän makuasia, että kumpaa se hyödyttää, että ihan pienistä pommeista ei vielä. Jos on Miksu Paatelainen
kaveri, jolla on myös pelaajana mittava kokemus, niin Didier Deschamps nousee sitten vielä tuolla mittarilla aivan omalle tasolleen. Oli joukkueensa kapteeni, kun Ranska voitti maailmanmestaruuden, voitti Euroopan mestaruuden, 103 maaottelua, pelaajauraa muun muassa Juventuksen riveissä ja sieltä mestarien liigan voittoa. Kaikkea mahdollista. Suuri johtaja kentällä pelaajana, suuri johtaja valmentaja. Karim Benzema, Jeremy Menez laittoivat pallon liikkeelle ja sitten Franck Ribéry ensimmäiset kosketukset palloon. Suomi todennäköisesti lähtee aika lailla vetäytyen. Prässi ei nouse korkealle, kuten jo nämä ensimmäiset hetket tässä osoittavat, mutta varmasti tilaisuuden tullen pitää sitten lukea ja iskeä, kun sen paikka on. Ehdottomasti. Nyt kun Suomi ei ota niin yllätä kiinni, halutaan tulla toimia alakerran selusta. Sinne ei saada päästä pelaamaan helppoja palloja. Siellä meillä on ollut ongelmia, mutta toki pitää löytää, niin kuin sanoit, niitä hetkiä, kun pitää iskeä. Alexander Ring on ainakin sellainen kaveri, jonka asenne on kohdallaan ja joka pystyy iskemään. Hyvin pääsee Roman Jeremenko katkoon ja sitten vaan ylöspäin, pitää pystyyn. Ja näin maalivahti Hugo Lloris puuttuu ensimmäistä kertaa tilanteeseen. Siinä jo pieni näyte siitä, pallo Romanin jalkaan ja heti Teemu Pukki pystyi juoksuun. Yksi malliesimerkki, miten Suomi haluaa pelata, mutta tämä oli epäonnistunut suoritus, mutta noista pitää iskeä nopeasti vastaan. Roma saa ihan yksin pallon keskiympyrässä ja päästiin hyökkäämään. Aika vaikea syötön pistää Mamadou Sakho siinä Johan Cabaille. Cabaille on se mies, jonka ympärillä pitkästi tuo Ranskan keskikentän peli pyörii. Newcastlein kaveri pelasi viime kaudella loistokauden Newcastlein riveissä ja on oiva viimeistelijä ja hyvä viimeisten syöttöjen antaja. Tasainen, luotettava, älykäs, riittävän taitava jakakseen hyviä palloja. Abu Diaby on myös kaveri, jota kannattaa kyllä seurata tarkalla silmällä. Nousee mielellään tukemaan hyökkäyksiä. Nyt tulee Ribéry ja sitten Patrice Evra pääsee keskittämään, mutta siihen saa Kari Arkivuo jalkansa väliin ja onnekkaasti pallo menee sivusta ulos, joten ottelun ensimmäistä kulmapotkua ei ainakaan vielä nähdä. Ribéry, Ring herhiläisenä kimpussa. Sakho. Ja sitten topparipari Mapu Jangan Viiva, jolle tämä maaottelu on vasta uran toinen. Ja kun se on Sakholle 7, niin se kertoo siitä, että Ranskan topparipari on näissä kekkereissä melko kokematon, vaikka seuratasolla kokemusta jo löytyy. Ehdottomasti siihen pitäisi pystyä iskemään, mutta toistaiseksi kuvan myös, että Ranskalla riittää laatuun. Se pelaa materiaalit tuotantoon sitä luokkaa, että se tulee vaan uusia nuoria kaverit tilalle. Ja nämä kummatkin pelaa seurajoukkoissa isossa vastuullisessa roolissa. Evra. Rajaheitto jälleen Ranskalle. Sakho, joka pelaa Pariisissa PSG:ssä, joukkueessa, joka on ladannut 130-140 miljoonaa euroa tiskiin ennen tätä kautta ja hankkinut tukun maailmanluokan pelaajia, muun muassa Zlatan Ibrahimovicin, mutta tämä kaveri, joka juuri ottaa pallon alas, on kuitenkin säilyttänyt paikkansa avauksessa. Ribéry ja jälleen Ring aggressiivisesti kimppuun. Vaikka Suomi vetäytyy, niin omalla alueella mitään ei anneta ilmaiseksi. Nimenomaan laidolla on ollut se paikka, missä Suomi on pikkasen hakenut, että kuka ottaa kenet, koska vaihtuu vartioiva pelaaja, keneltä tulee tukia. Tätä on varmasti hiottu treeneissä paljon ja tänään me nähdään, miten tässä onnistutaan. Alkuun oli ihan lupaava. Suomi joutunut ottamaan ehkä jopa syvemmältä, joutunut valomaan syvemmälle, kun olisi halunnutkaan. Kappe Hämänen on pelannut Ranskan keskellä pohjaa Mabuba vastaan tuossa keskellä ja jolloin se tietysti topparien paino on aika kevyt. Et kun Suomi saa pallon, niin meillä on koko joukkoja alhaalla. Että me jossain vaiheessa pitää pystyä ottaa ylempään kiinni. Lukas Radecki siis joutui hieman samaan tilanteeseen kuin Markus Halsti, Suomen maalivahti. Likimäenpää kuumeili viikolla ja vaikka eilen oli jo ensimmäinen kuumeton päivä, niin sen verran oli kuitenkin vielä olo sellainen, että miestä ei maalille laitettu ja näin Tanskan liigan Esbjergissä pelaava Radecki, 22-vuotias maalivahti siis Suomen joukkueen maalilla. Berbarim Hetemain syöttö ei löydä omaa miestä ja näin rajaheitto Ranskalle. Evra, 6 kautta takana Manchester Unitedissa. Joidenkin arvioiden mukaan ura jo aavistuksen laskusuunnassa, mutta kyllähän Evra edelleen aivan huippuluokan, maailmanluokan laita puolustaja on. Ehdottomasti erittäin moderni, nouseva, nopea, hyvä vasen jalka, monipuolinen pelaaja. Ranskalla riittää näihin tilanteisiin pääpelivoimaa, erikoistilanne Ribéry sen antaa, topparit ylhäällä, samoin Abu Diaby. Nyt on koko Suomen ryhmitys omalla rangaistusalueella ja tämä tilanne myös selvitetään ja Pukki purkaa, hyvä näin. Sakho.
päästä väliin. Pukki tulee prässäämään, mutta tämän tilanteen Ranska selvittää taidolla. Revier. Oikea laitapakki numero 13. Benzema pudottaa suoraan siihen alas taaksepäin ja sitten löytyy vasemmalta, eipä löydykään, koska tämä syöttö ei tavoita Frank Riberytä ja näin pallo Suomelle. Vielä ei ole nähty väläystäkään Suomen hyökkäyspelistä. Suomi joutunut ottamaan vastaan, mutta kun minuutteja kuluu, varmasti päästään paremmin peliin mukaan. Siinä hiukan hölmöillään, ringin purku jää puolittaiseksi, Ribery kokeilee ja näin Radetski saa ensimmäisen sinällään ihan tärkeän torjunnan ja pallo turvallisesti hänen hyppysissään. Ranska taas ottaa aika ylhäältä kiinni, niin kuin nähdään. Avaukset pitäisi silloin mahdollisesti pystyä pelaamaan sitten suoraan tuonne 10-paikan kavereille, jossa Pukki ja Roman Jeremenko odottelevat. Nyt mennään laidan kautta, Halsti ei tähän yllä ja pallo jälleen Ranskalle. Menee saa siinä hieman koivilleen ja näin Ranskan vapaa potku. No, Suomen perinteinen tapa avata peli alhaalta on se, että topparit hakee leveille keskellä. Tässä tapauksessa Par tulee siihen väliin ja jollekin heistä saadaan pallo ensimmäinen syöttö tavoittaa ja sitten lähdetään pelaamaan. Nyt Ranska ottaa aika ylhäältä kiinni, että siinä on katsotaan miten Suomi onnistuu. Ranskan maalivahti Hugo Lloris pelasi 4 kautta Lyonissa, vaihtoi juuri alkavan seurajoukkuekauden alla Tottenhamiin Englannin Valioliigaan ja joutuu siellä taistelemaan pelipaikasta Brad Friedelin kanssa. Ainakin ensimmäisen ottelun mies vietti penkillä ja tietysti omalta osaltaan mielenkiintoinen lähtökohta tähän MM-karsintaotteluun. Siinä tuli ensimmäinen Ranskan toinen pitkä syöttö, kun tavoiteltiin Benzema, yritettiin ehkä päästä Suomen linjan taakse. Toivi oli hyvin hedellä ja otti sen pitkän pallon pois. Tärkeää on riittävän ajoissa lukea, että onko ranskalaisia pelaa jalka vapaana, voiko sen selustaan pelata ja sillä tavalla määrittää oma sijoittuminen. Toivio rikkoo tässä tilanteessa Djurgårdenin mies seurajoukkuetasolla. Ollut hiukan vaikeuksissa Suomen viime maaotteluissa, vallankin tuossa Pohjois-Irlanti-ottelussa. Nyt täytyy toivoa, että tänään sattuu sitten parempi päivä. Jälleen Ranskalle vapaa pohtuku, Johan Cabaye sitä antamaan. Ja Alexander Ringiä lukuunottamatta koko Suomen joukkueen miehistö omalla rangaistusalueella. Pukki pääsee väliin, mutta ei saa palloa mukaansa. Cabaye nopeasti laitaan, Ribery. Ja pallo päädystä ulos. Tämä suomalaisten massiivinen divisana tuolla oman maalin edessä silloin, kun Ranskalla on vapaapotkut, kertoo siitä, että Ranskan erikoistilanteet on pelote. Heillä on koko ero Suomeen nähden ja siellä on monta erittäin kovaa päivällä. Suomi yrittää tällä niin kuin määrällä myös vastata tähän Ranskan huutoon. Avustava katseli pitkään sinne erotuomarin suuntaan, että kumpaan suuntaan lippu nousee. Ja nyt se näyttää tästä kulmasta katsoen vasemmalle, eli jälleen Ranskan rajaheitto. Mamadou Sakho. Siinä Radetski yritti avata tänne laita puolustajalle. Arkivuo ja Halsti nostaa avauksessa tosi korkealle. Ja siellä on myös yksi sama yrittää avata pallon suoraan sinne. Se on myös päävalmentaja Miksu Paatelaisen. Ei toivomus, vaan vaatimus, että laitapakit nousevat. Toki silloin sitten pitää keskikentän pohjalta olla tarkkana ja tulla se paikkaus, jos Ranska pääsee tilanteisiin, kuten nyt Ribery haastaa, hyörii. Tässähän on hyvä, mutta tällä kertaa syöttö jää odottamaan. Erotuomari katsoo, että Moisander kaatuu siinä omia aikojaan ja näin pallo pysyy Ranskalla. Nyt se oli hyvä riittävä tuki. 3 meikäläistä hyvin lähellä palloa, hyvin lähellä Riberyä. Homma saatiin hoidettua. Yhtä vastaan tilanteessa todennäköisesti Ribery ja toisella laidalla Menes ovat liian kova pala purtavaksi, joten tukea pitää tulla kuten äsken. Benzema viime kaudella 21 maalia La Ligassa Real Madridin riveissä. Toivio purkaa tämän, mutta pallo Cabayelle. Kyllä tämä käytännössä yhtä maalia on ollut ottelun ensimmäiset vajaat 10 minuuttia. Mutta ei Ranska tässä vielä mihinkään vaarallisiin tekopaikkoihin ole päässyt. Nyt hyvä riisto ja sitten on Eskun paikka. Hämäläinen pystyyn, Pukki. Laidalta löytyy Hetemai. Ei vaan Roman Jeremenko ja nyt Hetemai. Pysyykö pallo Suomella? Ei pysy, koska erittäin hyvin sinipaidat tulevat riistoon. Hetemai rikkoo, näin tilanteen näkee ottelun skottituomari. Vapaa potku Ranskalle. Siinä se paikka olisi ollut, mutta yksi huono poikintasyöttö, nopea vastahyökkäys puoleen tyrehtyy välittömästi. Näissä pitää löytää parempaa laatua. Mutta tässä me nähdään Menes ja Ribery samalla laidalla. Ranskan laita pelaat samalla laidalla. Tämä on myös mielenkiintoinen, erittäin mielenkiintoinen tapa pelata ja asettaa Suomelle myös omia haasteita. Revier, laitapakki ja sitten Abu Diaby. Ja hieman mieleen olemukseltaan, liikkumiseltaan Patrick Vieiran, takavuosien ranskalaistähden
Tämä kaveri tässä erittäin kovaluinen Arsenalin pelaaja, joskin on kärsinyt urallaan aika paljon loukkaantumisista. Kyllä, pelasi aivan timanttisen peli Liverpoolin vastaan viime sarjaottelussa. On nyt tällä hetkellä terve, ja jos hän pysyy terveenä, hän on Arsenalin sekä Ranskan tärkeimpi pelaaja keskellä. Pelasi aikanaan pitkään muuten Noseerissa samassa seurassa, missä Teemu Taimio vietti Ranskan. Mahtoiko hänkin potki jalkaa vai sellainen? Pukki! Syöttöjen laadun pitäisi kyllä ilman muuta olla parempi silloin, kun paikalle päästään. Nyt Suomi pressää ylhäältä. Hyvin tulee Hetemai tähän. Ja tässä on lopputulema. Myös Ranska joutuu paniikinomaiseen purkuun. Juuri näin, kun on pressin paikka, kun on iskun paikka. Se pitää osata lukea oikein ja käydä kiinni. Täsmälleen näin. Tässä oli hyvä lopputulos. Näitä haetaan, saadaan ilmaisia palloja. Tai tässä ilmainen pallo. Nyt vaan pystyy taas hallitsemaan palloista. Aika. Pitkät, korkeat syödöt Sakoon. Jangan päähän, niin ei ole se paras vaihtoehto. Ei ole, koska sieltä topparilta kyllä pääpelivoimaa löytyy. Hiukan puolittainen purku Radetskilta, onneksi pukki tuon tilanteen hyvin haistaa ja riistää vielä pallon. Hetemai. Ja nyt sitten oma pallollinenkin peli käyntiin. Hyvä haku, Kappe-Hämäläinen perään. Aika rohkeasti siinä Sako antoi pallon mennä, mutta Hugo Lloris Ranskan maalilla oli tässä tilanteessa hereillä. Kyllä kostea kenttä, pallo pomppaa lujaa, Sako ties sen ja myös Lloris oli, niin kuin sanoit, hyvin mukana tilanteessa. Diaby. Taas Ribéry ihan keskellä kenttää, ei puhetta katosi omalla laidallaan. Hakee samalla laidalla Menesin kanssa. Tää on kiinnostavaa nähdä, miten Suomi tän ottaa pois. Evra hiipii täältä vasemmalta pikkuhiljaa ylöspäin ja saakin pallon. Vastassa Narkivio tällä hetkellä yksin, mutta Ring tulee hyvin tukemaan. Samoin kuin Roma Jeremenko, joka tuolta joulukuusen Latvasta hyvin kurinalaisesti näköjään valuu alaspäin tarvittaessa. Hyvä puolen vaihto. Revejer siihen keskelle ja Tim Sparr tekee ehkä sen, mitä hän parhaiten osaa, tukee toppareita. Tässä kohtaa Suomen puolustuspeli toimi hyvin. Suomi on leirillä myös pyrkinyt välttämään, että näitä puolenvaihtoja ei saisi tulla, koska Suomi niin monta pelaa tarvitaan tukemaan toisia. Koko joukkue on käytännössä niin toiseen puolelle kenttää. Jos tulee puolenvaihto, niin silloin Suomella on pelannut kirjaliippu poikittain. Pitäisi pystyä pitämään se pallo siellä puolelle, minne se on saatu ja ahdistaa ranskalaisen siellä. Ribéry. Ainut pelaaja muuten, joka on valittu vuoden pelaajaksi sekä Ranskan liigassa että Bundesliigassa. Aika usein Ranskakin pelaa niin, että topparit eivät avaa pitkällä, vaan keskikentän pohjalta joku tulee hakemaan, kuten Ribéry äsken. Benzema on tässä nopeampi kuin Toivio. Ribéry ampuu. Ja Lukas Radetskilla ei mitään ongelmia tämän pallon kanssa. Pari kaukolaukausta, nekin aika vaisuja. Siinä kaikki, mitä Ranska ensimmäisen reilun 10 minuutin aikana on pystynyt esittämään, vaikka on peliä hallinnut. Kyllä. Nyt jos Farvi lähtee vaan eteenpäin rohkeasti. Näin juuri pallon kanssa eteenpäin. Ihan turha syöttö. Aivan turha syöttö. Ja tässä on ollut Suomen ongelma, kun tuohon keskikentän pohjalle pelataan ja siitä lähdetään rakentamaan, niin liian usein on tullut. Tämä ei ole paitsio, Kappe-Hämäläinen on läpi. Pistä pallo maaliin! Hänet kaadetaan, mutta ei! Skottituomarin pilli on mykkänä. Aivan loistava pitkä pystyavaus. Kappe-Hämäläinen ehkä hiukan siinä epäröi. Tuo tilanne olisi pitänyt pystyä käyttämään. Ja mitä tekee Greg Thompson? Ei mitään. Ilman muuta on huippupaikka. Paitsio rajamalta varmaan nähdään hidasta, oliko paitsio vai ei, mutta aivan yksin Kappe. Niin kuin sanoit, ratkaisu kesti liian kauan. Ei ollut riittävän määrätietoinen. Siinä oli paikka Suomen johto. Kasper Hämäläinen on juoksuvoimainen kaveri. Hän on erittäin oikea-aikainen, älykäs näissä juoksussa, jaksaa tehdä niitä tolkuttoman määrän per peli ja jota on tällä tavalla erittäin vaarallinen. On tehnyt nyt Djurgårdenille 4 maalia tällä Allsvenskan kaudella, vaikkei kärkipelaajan roolissa olekaan pelannut, mutta tuo oikea-aikaisuus, se tuli juuri näkyviin ja loistava oli myös pitkä pystyavaus. Kyllä. Jos Suomella olisi varaa pitää Kappe-Hämäläistä vielä ylempänä tässä vaiheessa, tuolla keskiympyrässä lähellä toppareita, hän olisi vieläkin hienosti hän ottaa tässä tilanteessa pallon haltuun ja sitten nousee ensimmäinen kortti. Kabay pelaa Hämäläisen kylmäviileästi tuossa tilanteessa ulos ja ottaa siitä kortin. Näitä tarvitaan, tämmöisiä suorituksia, jotka sytytään joukkueen, nostaa pelirohkeutta, itseluottamusta. Näitä me kaivataan lisää, niin päästään paremmin peliin mukaan.
Kabaita pidetään yhtenä Valioliigan parhaista puolustavista keskikenttäpelaajista ja hän kyllä osaa sitten, Kopa otti kyllä aika ilkeästi siihen polven alapuolelle ja siitä ansaitusti Thompsonilta keltainen kortti. Siellä ei ihan kiltit pojat pärjää Newcastle Unitedissa niissä peleissä. Se on totta. Hyvä pystyjuoksu Roman Jeremenkolta. Hän on kuitenkin aika yksin, mutta pelaa taitavasti tässä tilanteessa Suomelle ottelun ensimmäisen kulmapotkun. Nyt me on nähty ihan muutaman minuutin sisällä muutama tilanne, missä Suomi on niin pääsemässä peliin mukaan, luomassa vaaratilanteita ja nämä varmasti poikii lisää. Siinä Perparin Hetemai tuli jo katsomaan, että annetaanko kulma lyhyenä. Ei anneta. Roman Jeremenko, joka on ollut loistovireessä Venäjän liigan Kazanissa. 2 kättä ylhäällä, se on merkki. Ja siihen etutolpalle pelataan. Saman tien lähtee sitten vasemman jalan keskitys. Siihen pääsee vielä Perparin Hetemai. Ja saman tien sitten toinen kulmapotku tällä kertaa oikealta. Ihan hyvä ajatus. Näitä lyhyitä kulmia kannattaa yrittää, koska niin kuin on todettu monta kertaa, Ranskalla on iso pitkä joukko ja hyviä ilmassa, vahvoja maali edustalla. Lori on melko hyvä tuossa omalla alueellaan. Eli tämä on yksi hyvä vaihtoehto. Toki märkä kenttä, se mitä useampi syöttää, sen isompi riski, mutta kannattaa yrittää. Roman Jeremenko antaa tämänkin kulman. Pitkän huiskea Tim Spar siellä ylhäällä. Siinä on voinut ilman muuta ottaa tuon pallon haltuun ja ruveta pelaamaan jalat. Hän on sen verran hyvä pelaaja, että totta kai olisi kannattanut. Spar. Ja hyvin pallon haltuun. Kääntää siihen taakse. Ring tulee alueelle, mutta sitten on sininen muuri vastassa. Spar aggressiivisessa tilanteessa rikkoo lopulta Ranskan vapaa potku. Tässä on muuten yksi Ribérin ominaisuus, niin loistava kuin hän onkin, niin pannu keittää kyllä usein nopeasti. Ja jos nämä Ranskan megatähdet saadaan kiukuttelemaan, niin siinä voi olla sitten yksi pieni etu myös Suomen ehdottomasti suuntaan. varsinkin kun joukkue on niin kuin, ei niin tasapainossa, on noita kiukutteluja ollut ja tätä tausta vasta myös paineita melkoisesti. Benzema. Ja jälleen Ring tulee hyvin tukemaan Ribéry, jolla jälleen vetopaikka, pieni jatko ja siinä hiukan onnekkaastikin Suomi pääsee katkoon ja sen jälkeen maltilla, juuri näin, maltilla rakennetaan omaa hyökkäystä. Roman Jeremenko. Tähän Suomen pitää pystyä, vaikka nyt tuo nopea tilaisuus jäikin käyttämättä. Palloa pitää myös pystyä hallitsemaan, eikä pelkästään roiskimaan ylöspäin. Ongelma on se, että Suomi saa pallon niin syvällä omalla alueella, on koko joukkue siellä. Ylhäällä ei ole kovin paljon vaihtoehtoja. Nyt Alex Ring pelasi huippusuorituksen, loistava rohkea sinun sen keskelle. Saatiin pidettyä pallo omalle joukkueelle. Roman Jeremenko, Arkivuo saa takaisin, mutta hukkaa sitten. Ranska pääsee katkoon ja nyt on sitten tarkka paikka. Siellä nimittäin on kaksikin kaveria ylhäällä, käsi pystyssä viittomassa. Erittäin hyvin tulee Joona Toivio ja katkaisee tämän. Joo, Suomi on saanut nopeasti riittävän tuen näihin tilanteisiin ja pystynyt hallitsemaan, kontrolloimaan näitä Ranskan hyökkäyksiä tällä tavalla. Rio Mavuba, isä Riki aikanaan MM-pelaaja Zairen riveissä. Mavuba Ranskan numero 11. Vähän tämmönen Deschampsin tyyppinen, niin kuin hänen varmasti oman tyyppinen suosikkipelaaja. Luotettava, kova, pragmaattinen, tasapainottava pelaaja keskialueen pohjalla. Riittävän kokenut. Ja nyt Suomi jälleen vetäytyy, kuten näette, koko joukkue omalla kenttäpuoliskolla. Menes tekee itsensä hyvin pelattavaksi, Diaby ja sitten Evra. Ribéry ja Evra, niin loistavia laitapelaajia kuin ovatkin ranskalaisarvioiden mukaan. Heidän yhteistyönsä tuolla laidalla ei välttämättä aina toimi toivotulla tavalla ja toivottavasti tilanne on sama tänäkin iltana. Kummatkin on temperamenttisia kavereita. Äsken puhuttiin Ribérystä, Evra ihan samalla tavalla ollut näissä otsikoissa myös mukana sekä Ranskassa että Man Unitedissa. Oli Ranskan joukkueen kapteeni edellisissä maailmanmestaruuskilpailuissa 2 vuotta sitten, mutta oli myös samalla kapina kenraali Raimonda Domeneckia silloista päävalmentajaa kohtaan ja joutui hetkeksi sivuun maajoukkuetehtävistä. Ranska tulee useammin vasemmalta. Vasen puoli on Benzeman suosikkipuoli hakea palloa ja se johtaa usein, että Ranska tulee vasemmalta. Loistavasti pystyyn pukki. Loris tulee vastaan ja pystyy suojaamaan tilanteen niin, että peli jatkuu maalipotkulla. Ja tämän kun Ranska on tullut vasemmalta, niin meidän vasen puoli Markus Halsti muun muassa on päässyt aika helpolla toistaiseksi. Nyt Evran ja Ribéryn yhteistyö toimii. Ja sitten katkoon ja sitten saman tien pelin kääntö. Hienosti siihen Kappe Hämäläiselle, tämä jatko ykkösellä Roman Jeremenkolle on vähintäänkin yhtä hieno. Ring
Nyt ei saa hukata. Hienosti tässä tilanteessa pelaa Benzema, pääsee riistoon ja Ranska kääntää nopeasti. Nyt siihen nousee myös Abu Dhabi mukaan. Saakin pallon ja siinä on paikka. Radetski ei pysty torjumaan. Näin se käy pallonmenetyksen jälkeen. Pallonmenetys keskialueella. Ranska iskee välittömästi. Abu Dhabilta loistava, oivaltava syöttö ja näin Ranska johtaa 1-0. Mä olin just aloittamassa kehua Suomea. Loistavasti 5 pelaajaa tukemaan, saatiin hyvä riista, uskallettiin pelata palloa ylöspäin. Todettiin, ei ole nopein saama, tehdään hidas hyökkäys. Sen jälkeen helppo menetys ja Ranska luukuttaa välittömästi. Näitä on nähty liikaa nimenomaan keskialueen pallonmenetyksistä. Vastustaja on päässyt iskemään, niin nytkin. Benzema on kaveri, joka on pallossa ja katsokaa tätä syöttöä siihen Suomen topparien väliin. Ei voi mitään. Moisander toimi jo hiukan yössä tuossa tilanteessa ja Radetski on maalillaan voimaton. Pikkasen liian suuri väli Moisanderin toivon välillä. Huono prässi pallolla. Tässä toteutuneet riskit ja uhkat, mitä ollaan pelätty. 20. peliminuutti, Ranska johtaa 1-0 ja Helsingin Olympiastadion on tällä hetkellä kyllä kovasti hiljainen. 36 000 ihmistä paikan päällä. Nyt sitä ryhtiä pitää löytyä myös lehtereiltä. Ja ilman muuta. Pohjois-Karjalan pitää herätä. Tämä joukkue tarvitsee tukea. Puhutaan 12 pelaajasta ja nyt on se hetki. Totta kai joukkueena pelaajan pitää myös esittää asioita, mitkä sytyttää yleisön. Että vastuutaan sekä katsomossa että kentällä. Evra. Ribéry. Ranska on päässyt helpolla. 1 nukahdus, Kappe Hämäinen läpi. Se olisi voinut maksaa heillekin paljon, mutta sitä lukuna ottaa, niin helpolla on toistaiseksi päässyt Ranska. Roma Jeremenko rikkoo tilanteessa. Kabai käy hieman kyselemässä skottituomarilta, että miksi tässä tilanteessa kortti ei nouse, ei mitään aihetta siihen. Nyt mennään kyllä sitten hiukan kissa- ja hiirileikkiä tällä hetkellä. Näissä on se hetki. Suomi saa pallon. Miten me saadaan pidettyä pallon omalle joukkojen? Mihin se ensimmäinen syöttö pelataan? Miten se otetaan mukaan? Saadaanko pelaajalle riittävää tukea? Nyt tässä meillä on paljon parantaa. Loistavasti Diaby pystyy pitämään pallon ahtaassakin tilanteessa. Hän näyttää ehkä hieman tollaiselta kömpelöltä, kankealta, mutta tuo maalin viimeistely ja äskeinen tilanne kertoo kyllä sitten ihan muusta. Hän hallitsee tuon pitkän kroppansa, pitkät jalkansa erinomaisesti ja on niin kuin tämmöinen hyvä kahden suunnan pelaaja. Pystyy pallon kanssa ohittamaan, pystyy syöttämään, pystyy myös riistämään pallon. Ja ihan maailman kovimmalla tasolla. Tällä hetkellä peli on kyllä täysin Ranskan hallussa. Benzema, ehtiikö siihen Toivio? Benzema pääsee ampumaan ja pallo Suomelle etemaihin. Roma Jeremenko. Ja nyt pitää pystyä pitämään pallo Suomen joukkueelle. Nopein saama meni jo, tehdään hidas hyökkäys. Suomen joukkueen kapteeni on Niklas Moisander numero 3 selässään. Hänhän sai unelmasiirron todennäköisesti ainakin omasta näkökulmastaan, kun siirtyi Alkmaarista Hollannin suurseura Ajaxiin ja on saanut siellä heti vastuuta. Ja Renier nousee nyt laidaltaan tukemaan hyökkäystä, pudottaa siihen taakse. Menes. Mavuva. Ranskan nuori topparipari on kyllä tuota yhtä Kappe-Hämäläisen pystyn juoksua lukuun mutta päässyt liian helpolla näin suomalaiset näkökulmasta. Asti hyökkäyspeliharjoitus. Pelin avaamista, pallon liikuttaa, mutta ei juurikaan haasteta alaspäin. Menes katsoo, Benzema teki siellä pystyjuoksua, mutta tällä kertaa Suomen topparit pelasivat hyvin tiiviisti ja näin muuta syöttöä. Ja näissä pitäisi pystyä nyt iskemään aggressiivisemmin, räväkämmin pallon, hakemaan näitä riistoja, koska pelkästään peittämällä, hölkkäämällä niitä riistoja ei tule. Pukki. Hämäläinen ei ehdi tähän palloon, Sako tyylikkäästi ottaa tilanteen pois ja nyt nousee sitten ottelun toinen kortti ja se on Markus Halsti jolle tämä kortti nousee. Näin Halsti lähti pakin paikalta ennakkoluulottomasti mukaan hyökkäykseen, kuten Niksu Paatelaisen toive kuuluu ja palkinto on tässä keltainen kortti. Pisteet noususta, miinuspisteet tästä kortista, koska tämmöinen olisi kannattanut jättää vielä varastoon silloin, kun sitä olisi ehkä tarvittu. Tuolla ei kannata rikkoa.
Saa nähdä missä vaiheessa. Tietysti se ei tapahdu vielä. Jossain vaiheessa Suomen on niin kuin löydettävä selvästi lisää niin kuin ruutia tuohon prässäämisen keskellä. Pyrittävä riistoihin nopeammin. Mutta Ranska pääsee ihan liian helpolla tuolla Suomenkin alueella. Benzema rikkoi tässä tilanteessa ja näin Suomen vapaa potku, jonka jälkeen peli on jo käynnissä. Arkivuo. Pitkän linjan ammattilainen, näin voi jo sanoa. On pelannut Norjassa, on pelannut Hollannissa ja viimeiset vuodet Ruotsin pääsarjaa göteborgilaisseuraa Häckenessä. Siellä muuten vasempana pakkina, mutta maajoukkueessa tutusti oikean pakin roolissa. Herralta hyvä katko, Ribéry. Arkivuo käy herhiläisen lailla kimppuun ja juuri näin. Kahden miehen voimin pallo maailman tälle alasta ja katse eteenpäin. Ring on tehnyt hyvää tuota alaspäin tällä oikealla. On ollut erittäin hyvin tukemassa näitä tilanteita. Riittävän lähellä. Tässäkin ihan paikka Arkivuo tuossa tyylikkäästi. Hausti. Jälleen ylhäällä. Hetemäen. Pystyykö pitämään pallon? Ei, jälleen pallon menetys. Hieman liian pitkään nuo syötöt viipyvät ja Ranska on joukkue, joka pystyy nämä tilanteet hyödyntämään. Nyt hyvä katko Toiviolta, mutta purku on heikko. Menes pääsee siihen. Benzema. 1-1 vastaan tilanne. Benzema lähtee haastamaan laidan kautta. Ampuu. Ja tällä kertaa loistava torjunta Radeckilta. Kyllä me tulee edelleen tuossa Hetemaan tapauksessa liian paljon helppoja pallon menetyksiä. Aika simpeleissä tilanteissa. Siinä on iso ero ranskalaisiin nähden tällä hetkellä. Tämän tilanteen Lukas Radecki selvittää hienosti. Jeremenko. Hetemai. Spar. Hänkin Hollannin liigan miehiä Groningen joukkueensa. Pukki pääseekö kääntymään? Ai, se oli lähellä. Kabay tuli hyvin peittämään, mutta ei se paljosta ollut kiinni, etteikö Teemu Pukki olisi päässyt tuosta välistä livahtamaan kohti Ranskan maalia. Joo, siinä on yritystä. Pukki on juonikas ovella, hyvä pienessä tilassa kääntymään ja tässä hän pääsi niinku yrittämään tätä parasta osaamista. 3 vaalia Eurooppa-liigan karsinoissa Schalken verkkoon vakuutti saksalaisjoukkueen viime kesänä ja näin mies sai siirron Bundesliga-joukkueeseen. Kyllä, nyt on posket lommalla, mies on juossut koko kesän ravihevosen lailla ja on hyvässä kunnossa. Pelituntumakin on ihan kohtalaisen hyvä. Ampuu valitettavasti suoraan päin ranskalaismaalivahtia, mutta nyt siinä oli jo ajatuksen poikasta. Roma Jeremenkolta myös hyvä taustajuoksu. Sitä valitettavasti Berbarim Hetemai ei nähnyt. Toisaalta näin, mutta toisaalta hän peitti myös syöttöönsä. Osa varmasti odotti, että sinne pelataan pallon, mutta pelaski sen keskelle Kappe Hämäläiselle ja päästiin laukaisemaan. Näitä tarvitaan lisää. 2-3 syöttöä, vähän nopeammin palloa liikkeelle, muutama kerran enemmän yhdellä kosketuksella. Silloin ranskalaiset ei pysty niin hyvin hallitsemaan aluetta. Yksi ongelma on, että Roma Jeremenko joutuu nyt pelaamaan tuolla ylemmällä paikalla liikaa selkä Ranskan maaliin kohti. Se ei kuitenkaan hänen sen tyyppi tavansa pelata futista, vaan hän haluaa palloja katse Ranskan maaliin päin. Siitä hän pääsee herkutteluun syöttöllä. Reveillère, 7 mestaruuden mies Ranskan liigassa Lyonin riveissä. Pelannut koko uransa Lyonin joukkueessa. Sako, ehtiikö tähän? Ehtii, nippa pystyy pitämään pallon pelissä. Benzema. Menes pelaavat hienosti yhteen. Ring pääsee väliin. Kabay. Suomi joutuu tekemään poikittaa hirveästi metrejä, juosta kovasti. Varsinkin toi linjan edessä pelaava keskelön kolmikko tekee tuhottomasti töitä. Spar, Hetemai, Ring. Hausti vastaa Reveillère, jälkimmäinen vie tässä tilanteessa voiton. Sitten pallo Benzemaalle, siinäkö on paikka. Benzema ampuu, mutta loistavasti. Tällä kertaa Joona Toivio peittää. Aika huolimaton oli tuo Kappe Hämäläisen pudotus ja näin Teemu Pukki ei saa palloa. Paine jatkuu. Menes. Hämäläinen. Pukki on mukana. Ehtiikö tähän? Aivan loistava katko Sakolta. Siinä oli vastaiskun paikka, mutta se tyrehtyy tähän. Sakko on kova fyysinen pelaaja, otti Pukilta vauhtia mehuja pois. Tässä myös nähdään se, että Ranskan kenttätasapaino on aika hyvä. He pelaa aika pienellä riskillä. Kovin yltiöpäisesti ja lähde niin usean pelaajan voimin hyökkäämään. Nyt pitää mennä eteenpäin. Nyt pitää mennä. Kappe Hämäläinen on siinä rinnalla, pallo Pukilla. Hämäläisen pystyjuoksu tekee tilaa Pukki. Siinä on kuitenkin 3 sinipaitaa vastassa. Pallo pysyy kuitenkin Suomella. Roma Jeremenko. Hetemai. Arkivuo nousee laidaltaan ja saakin pallon. Pientä ideaa alkaa olla Suomen hyökkäyspelissä.
pukki, mutta jälleen Sako on liian kova ja näin pallo Ranskalle menee. Siinä olisi voinut olla se paikka prässätä välittömästi pallon riistoa tuon menetyksen jälkeen. Meillä oli aika monta pelaajaa pallon lähellä, mutta ei löytynyt ruutia tällä kertaa. Ranska ei höntyile heti, jos vastaiskuun tilanne ei avaudu. Joukkue rauhoittaa ja pelaa alakerran kautta. Ehdottomasti. Tässä on pieni ero siihen Blancin Ranskaan. Tämä on paremmin tasapainossa, tämä on pikkasen pragmaattisempaa. Toki Ranska hallitsee palloa ja vie tätä peliä mielin määrin, mutta silti tämä tasapainosta pidetään viimeisesti kiinni. Evra vastaa Ring. Pallo puolittain vahingossa Riberille, joka nyt pääsee etenemään. Lähes päätyyn asti Benzema on vierellä. Syöttö viipyy kuitenkin liian kauan. Ja näin tukemaan tullut Tim Sparv pääsee väliin. Kulmapotku kuitenkin Ranskalle. Sparv pelasi erittäin järkevästi ja älykkäästi. Pysyi niin koko ajan kontrollin kylmäpäisesti hoitetun tilanteen, eikä antanut Riberille helppoja syöttöpaikkoja tuonne maalin edustalle. Cabaye antamaan kulmaa. Molemmat topparit kookkaat Yang Biva ja Sako ylhäällä. Ja Yang Biva pääsee, vaan Sako pääsee palloon. Sen jälkeen olkapäätä vasten tiukasti. Pallo kuitenkin Suomelle. Fyysinen kaveri on kyllä Mamadou Sakho. Hän varttui Pariisin slummeissa ja tuo sen jalkapallopeliin on varmasti tarttunut sitten jo sieltä. Kyllä, jos parvia selkään, selvä vaparin paikka. Joka hätäinen purku Toiviolta, toki hyvään paikkaan. Siinä alkoi tila ja aika loppua. Cabaye. Hetemai pääsee väliin. Roma Jeremenko ei saa palloa mukaan. Se nyt siellä on yksi Suomen pelaaja. Onko Alex Ring kentän pinnassa? Kyllä. Hän on saanut aika rajusti koivilleen. Mutta tämän kaverin, jos kenenkään asenne on sellainen, että jos nyt jalka pysyy matkassa mukana, niin peli jatkuu. Ihan ensimmäisenä ei varmaan tule tämmöistä pelissä pois. Rakastaa pelaamista, rakastaa haasteita. Oikein erinomainen voittajatyyppi. Ja erittäin arvokas pelaaja Suomelle jo nyt ja varsinkin vielä tulevana vuosina. Vietti poikavuotensa Saksassa isän työasioiden myötä Leverkusenin silloin seurana ja tälläkin hetkellä hän on siis Bundesliga-mies. Erittäin energinen, aktiivinen koko tämän leiriviikon ajan harjoitukseen. Jatkuvasti haluaa palloa, erittäin positiivinen mukana, niin kuin virheitä pelkäämättä halulla isossa roolissa jalkapalloottelussa. Näitä kaivataan lisää. Hyvä oivallus Hetemailta. Jeremenko. Mutta tämä syöttö on heikko ja pallo Ranskalle. Ribéry taisteli pallon sinipaidolle, mutta tällä kertaa Evraan syöttö on heikko. Rohkeasti tällä kertaa Suomi pelaa ja taitavasti ahtaassa tilassa. Ja nyt siellä on ylivoima vasemmalla. Nyt kannattaa mennä eteenpäin. Tehdä se nopeasti. Halsti lähtee jälleen nousuun. Vasemman pakin tontiltaan. Moisander. Oli Ajaksin miehiä jo juniorivuosina Ajaksin akatemiassa. Silloin vielä ei paikka edustusmiehistöön auennut, mutta kun Alkmaarissa tuli Hollannin mestaruus, tuli kapteenin nauha, niin lopulta myös amsterdamilaisseura vakuuttui hänen taidoistaan. Erittäin hyvä avaus Radetskilta. Hänellä on hyvä jalka, hän pystyy panemaan tämmöisiä kovia laakapalloja, jotka menee nopeasti tavoittaa sen kohteen. Näillä Suomi pystyy avaamaan peliä. Kun Roman Jeremenko on tuolta keskikentän pohjalta pois, niin tietysti silloin on myös hieman pois Suomen pelirakentelusta tuolta alhaalta, vaikka Sparv nyt ihan taidokkaasti siinä Terparin Hetemain löytääkin. Varmaan kuulin, mitä sä olet sanomassa täällä, mutta näitä me just tarvitaan. Just tämmöisiä avaavia syöttää myös Sparvilta. Hänellä on hyvä vassijalka, pelirohkeutta lisää liikettä pallon yläpuolella. Silloin tulee vaihtoehto, mille syöttää. Cabayella on jo kortti alla aika rohkeasti. Sitä taustaa vasten hän tähän tilanteeseen tulee.
nämä isot pallot Sako vielä voittaa joka ainoa kerran ja Jangan viivaa. Eli pitäisi pystyä pelaamaan se, jos se pakko pelaa pitkänä, niin jonnekin muualle kuin tuohon keskellä. Reilu puoli tuntia jo pelattu. Reilut 10 minuuttia ottelun ensimmäistä puoliaikaa jäljellä ja Ranska johtaa Abu Dhabin maalilla Helsingin Olympiastadionilla 1-0. Ja kyseessä on, kuten tietysti tiedätte, vuoden 2014 Brasilian maailmanmestaruuskisojen karsinta-avaus. Nyt Reveillère on huolimaton, pallo Suomelle. Ja pallo nopeasti peliin, Moisander, Sparv. Ja tämänkin pallon vie Sakoon. Ja näköjään löytyy myös henkilökohtaista osaamista. Reveillère. Tällä kertaa Hetemäen prässää ja Hämäläinen ottaa hyvin maalivahdin pois. Juuri näin ja pallo Suomelle. Nyt Suomi haistoi loistavasti. 1-2 pelaa teki oikeat valinnat oikeaan aikaan, niin me saadaan Ranskan peliä tukittu. Hyvin reagoitu. Ja näitä Miksu Paatena halusi nähdä. Äsken kova ääneen huusi Sparville, että katso Roma. Eli tämä akseli pitää saada myös toimimaan. Roma tarvii lisää palloa ja päästä sen paremmin peliin mukaan. Tällä kertaa loistavasti avattu hyökkäys. Teemu Pukki, jolla nopeutta riittää, pudottaa taakse Ring. Arkivuo lähtee haastamaan. Vastassa on Patrice Evra ja näin Suomelle ottelun 3. kulmapotku. Tämä taisi olla ensimmäinen kerta, kun Arkivuo oli pallon kanssa näin syvällä Ranskan alueella. Ja nyt Suomi uskalsi pelata alhaalta asti varmoilla kovilla maata, mitkä syötöllä 5-6 syöttöä ja saatiin tilanne aikaan. Ripauspeli rohkeutta, peli nopeutta, niin varmasti tulee lisää tilanteita. Roma Jerimenko 3. kertaa kulmalle pulaa. Sparv totta kai koukkana kaverina ylhäällä ja siihen maalin eteen tulee. Lori joutuu venymään. Sparv ei saa kuitenkaan palloa haltuunsa. Ja näin Diaby purkaa tämän. Loistavasti ottaa Moisander pallon ja saman tien ei muuta kuin uutta painetta kohti Gallian kukkojen maalia. Hämäläinen. Ei vaan Halsti. Joka on mielestäni selviytynyt varsin mainiosti tästä pikakomennuksestaan kentälle. Pienestä oli kiinni siinä, ettei Pukki saanut palloa mukaansa. Ahdistaa sitten Reveilletä niin, että Suomi pääsee jälleen tilanteeseen. Hämäläinen, mutta kenenpä muunkaan kun Sakoon pitkä jalka tulee tähän. Loistava katto Sparvilta. Viimeinen syöttö sitten kuitenkin pysähtyy ranskalaispelaajaan. Menes katselee turhaan. Kyllä skottituomari antaa aika miehekkäästi pelata. Halsti on pärjännyt hyvin. Tässäkin hän uskalsi pitää pallolta kulmassa. Se kertoo pelin reuhkeasta hänen lungista luonteestaan. Ja hän on hyvä pallon kanssa. Hyvä pallo Ringiltä. Tulee hiukan kiire. Toivio pelaa kuitenkin tilanteen hyvin. Halsti levittää laitaan, näin mutta Moisander antaa tuohon keskelle. Juuri tällä hetkellä Suomen joukkueen otteessa kyllä paistaa itseluottamus, kuten tässä Ringin suorituksessa. Tässä me nähdään, mitään et saavuta olemalla vaan varovainen. Pienet hallitut riskit omassa pelaamisessa. Rohkeus kääntyy, rohkeus harjoittaa. Alkaa tulla tilanteita. Päästään syölle Ranskan alueelle koko ajan. Pukki rikkoo tässä tilanteessa, vapaa potku Ranskalle. Hetken kuluttua 40 minuuttia täynnä. Suomi on kuitenkin päässyt ensimmäisen 20-25 minuutin pelin jälkeen mielestäni koko ajan paremmin peliin mukaan. Askel askeleelta. Vieläkään ei olla kovin vaarallisia tuo syvällä Ranskan päädyssä, mutta tämä oma pelin avaaminen, rakentelu, siihen on tullut pikkasen parannusta. Pienet asiat johtaa niin kuin isoihin tuloksiin. Puhutaan peliasennosta. Tim Sparv, kun saamassa pallon, pystyy pelaamaan eteenpäin, on valmis kääntyneen menosuuntaan päin, heti auttaa meidän pelaamista. Alex Ringin äsken uskas kääntyä tiukassa paikassa, pitää pallon hallussaan ja heti alkoi peli rullata.
Mabu Jangan-Biva. Toppareista toinen numero 2. Montpellier miehen seura, joka voitti viime kaudella aika lailla yllättäen Ranskan liigamestaruuden. Nyt pelataan hienosti laidalla yhteen. Menes pudotti viereen, Reveillère nousee vieläkin. Mutta sitten hyvä katko jälleen ringiltä. Suomi on pystynyt pitämään tuon koko joukkueen aika tiiviinä. Linjojen välit on melko lyhyet ja se on Ranskan tehtävästä ihan niin helppoa. Äsken tuolla laidalla Perpa jäi pikkasen perään ja Ranska pääsi tulemaan nyt tällä kertaa oikealta. Rikkojana siinä Perparim Hetemai, Kievon pelaaja Italian pääsarjasta, ja hän on siinä hyvässä tilanteessa, että saa myös vastuuta. Nyt Ranskan erikoistilanne, Kavai antaa sen. Erittäin hyvin tulee Radeski tässä tilanteessa ja purkaa. Menes pääsee palloon, mutta paine helpottaa hetkeksi. Loistava syöttö. Kyllä, erinomainen syöttö Sparvilta. Siinä ei hätäyty purrussa, vaan nimenomaan pyrittiin pelaamaan niin, että pallo pysyy Suomella. Sitten on Hetemailla ahdasta, mutta tässä tilanteessa Mavuba katsoo parhaaksi laittaa pallon rajalta ulos ja näin Suomen rajaheitto. Tässä nähtiin, miten nopeasti Ranskakin tulee lähelle palloon. Jos Suomi pikkasen aikaa, se sauma lähtee eteenpäin kuolee. Jopa heikko rajaheitto Arkivuolta. Tämän Evra katkaisee kovin helposti. Ribéry, joka ei ole ollut juurikaan esillä, pois lukien aivan ottelun alkuminuutit. Nyt mies kuitenkin pallossa, Reveillère tulee mukaan, samoin Menes. Mutta Suomen puolustusmiehitys on... Tässä 5 pelalla, nyt lähtee vasta Caballé. Puhutaan sitten kenttätasapainosta. Benzema. Näin, ja ylöspäin. Mutta Sako osoittaa jälleen oivaa pelilukua ja henkilökohtaista osaamista. Maalintekijä Diaby. Ranskan joukkueen uusistunut, valmentaja on vaihtunut. Jopa tämä 0-1 tulos tai 1-0 heille on ihan kelpo tulos, varsinkin valmentaja Dechampia pelaajien päässä. Varmasti fanit, media saattaa odottaa isompi voittoa, mutta tämä riittää Ranskalle ihan mainiosti tässä tilanteessa. Mutta ei Suomelle. Ei missään nimessä. Ja varmasti nähdään toka puolella, että Suomi yrittää löytää lisää lääkkeitä Ranskan pysäyttämiseen. Ribéry tällä kertaa keskellä. Benzema 1-1 vastaan tilanne. Siinä vastassa on Arkivo. Benzema hakee jalkansa vapaaksi, saakin sen, mutta laukaus pysähtyy suomalaispelaajaan. Joo, siitä tuli taas tuonne puolen vaihtoa. Suomi ei kerännyt löytää tukea tälle yksittäiselle pelaajalle. Näissä meillä voi käydä huonosti. Ribéry. Sattuu sitä maailman tähdillekin Franck Ribéry. Joo, olisi pitänyt junnuna vähän treenata enemmän, niin parempi kosketuspallo. Ranskan joukkueen kokeneen pelaaja 65 maaottelua, niissä 10 tehtyä maalia, 2 EM-kisat, 2 MM-kisat. Ja tosiaankin vuoden pelaaja niin Ranskan kuin Saksan pääsarjassa. Taas kerran Radetski loistava hyvä pallo Halstille ja päästi avaamaan pelin syvältä. Nyt vaan tarvitaan liikettä. Nyt ylin kolmikko seisoo paikallaan. Kaikki on selkä Ranskan maalia kohti ja kukaan ei tee oikeastaan elettäkään saadakseen pallon. Nyt me nähdään, mistä Roma hakee palloa keskiympyrästä jo omalta alueelta. Hän haluaa palloa ja haluaa päästä paremmin peliin mukaan. Saada palloa, jotta pääsee pelaamaan eteenpäin. Käyttämään laajaa syöttövalikoimaa. Se riski tässä nyt on hiukan toteutunut, että Roma Järemenko jää ilman palloa. Kyllä. Sitten tulee ehkä pientä turhautumistakin ja sitä kautta jonkinlaista yliyrittämistä. Ja siihen sitten vielä päätteeksi Hara syöttöön ja Ranska pääsee vielä iskemään. Menes pystyyn. Diaby uudemman kerran. Nyt on Radeski ulkona maaliltaan. Diaby katselee rauhassa. Ja näin onnekkaasti voi sanoa, Suomi pääsee riistoon. Toinen perättäinen huono syöttö Roma Järemenkolta ja pallo takaisin Ranskalle. Diaby. Roma on kaukana sit parasta pelirytmistä tällä hetkellä. Ranska on pitänyt palloa pitkät tovit. Roma on ollut siellä alueella, missä Suomi ei pystynyt hallitsemaan palloa, vaan pallo on enemmän Sparvillaan, ringillä, Hetemailla kuin Roma Järemenkolla. Evra.
Benzema. Ja Mamadou Sakho, joka nousi muuten PSG:n kapteeniksi uransa ensimmäisessä ottelussa 17-vuotiaana. Se kertoo siitä, minkälaisesta kaverista on kyse. Ehdottomasti. Se on niin huima fakta. Harvoin näkee huippujalkapallossa. Ja ymmärtääkseni Yangman Biiva, Ranskan toinen toppari, myös omassa joukkueessa Montpellierin kapteeni. Kapteeni kyllä, nuoresta iästään huolimatta. Ei ihan tämmöisiä kukonpoikia keltanokkia kuitenkaan nyt, mihin Deschamps luottaa. Lisäaikaa 1 minuutti, Evra lähtee nousuun, mutta tälläkään kertaa tuo Evraan ja Ribérin yhteys ei oikein toimi. Se on totta, siinä on paljon hiomasta. Tietysti niin kuin eivät pelaa samassa erojoukkueessa. Ranskassa on toki otteluita yhdessä, mutta tänään ei ole parhaalla tavalla toiminut. Diaby, nyt on Suomen puolustuksen keskellä tilaa. Joo, siinä me oltiin, niin kuin me ei olisi ollut sama prästä ylempää, ei prässätty, eikä oikein oltu sitten niin tasapainossa alhaalta, että Ranska pääsi pelaamaan helposti, mutta onneksi se hyökkäys kuoli nopeasti. Hetemai. Roma Jeremenko. Hyvin pystyy pukki. Pääseekö vielä paikkaan? Ei pääse. Yangman Biiva katkaisee tämän. Ja pystyy pitämään pallon Ranskalla. Ja saman tien skottituomari Greg Thompson puhaltaa pilliinsä. Ottelun ensimmäinen puoliaika on pelattu päätökseen. Ranska hallitsi, se on todettava. Ja ennen kaikkea tuo maali oli viile. MM-karsinnan avauspeli. Suomi, Ranskaa lukematta 0-1. Toinen puoliaika näillä hetkillä käyntiin. Kasper Kappe-Hämäläinen, Teemu Pukki keskiympyrässä. Skottituomari Greg Thompson katselee vielä, että kaikki on kunnossa ja antaa sitten luvan näin. Toinen puoliaika käyntiin. Ja kyllä siinä se muutos tapahtuu, että Roma Jeremenko putoaa alemmas ja Perbarim Hetemai ottaa sitten hänen paikkansa tuolla joulukuusen latvassa yhdessä Teemu Pukin ja Kasper Kappe-Hämäläisen kanssa. Siinä heti hyvä prässi Suomelta ja pallo valkopaidoille. Kyllä näitä vaan useammin, näitä vaan rohkeammin. Et totta kai kontrolli, järki, maltti mukana. Mutta 45 minuuttia aikaa Suomi pitää hakea maalia ja mitä pidemmälle kello käy, niin sitä rohkeamista pitää tehdä. Evra. Sparv, hiukan huolimaton kosketus, ja niin siihen on ranskalaispelaajat päästä väliin, mutta tämän tilanteen Moisander selvittää hyvin. Ja nämä jutut kertautuu. Pieni virhe, pieni huolimattomuus tai tekninen puute, yhtäkkiä pallo on taas Ranskalla ja taas me juostaan metriä ilman palloa. Ja ne niin kertautuu, kumuloituu tämmöisen pitkän pelin aikana. Sakho. Ribéry pystyy. Avustava lippu ylhäällä, Benzema paitsiossa. Tämä on siis Suomen avauspeli. Luonnollisesti näihin karsintoihin tässä vielä tuo tilanne uudestaan. Siinä Toivion paitsioansa pelaa kyllä ihan hyvin ja näin Benzema livahtaa paitsioasemaan. Hetemai pystyyn, syöttö on heikko. Tässä oli malliesimerkki siitä, että Ranskan prässi, tossakin Perbarim Hetemai liikkui järkevästi, Roma pelasi hyvän pallon, helpon pallon semmoiseen taskuun, missä oli aika paljon tilaa. Jos näin jatkuu, Romalle pallo ja Hetemai, Pukki, Hämäläinen aktiivinen liike tuolla ylhäällä, niin varmasti löytyy tosiaan taskuja, mihin pystytään palloa pelaamaan. Suomi on kuitenkin niin paljon joutunut ottamaan vastaan tämmöisiä perinteisiä pystyjuoksuja, joita syvempää ei nähty ollenkaan, niin kuin vaikka Ringiltä, Sparvilta, mitä voisi olettaa, että jos me saadaan pikkasenkaan peliä haltuun paremmin ja jota vähän vähemmän juoksee pallon perässä, niin heille riittäisi energiaa tehdä sitä. Mavuba. Siniristilippu kiertää tällä hetkellä stadionin kattilassa. Toivottavasti se sitten siivittää myös yleisön entistä voimakkaampaan uhkajien tukemiseen. Nyt hyvin Hetemai on päästä katkoon. Pallo pysyy kuitenkin Ranskalla. Ribéry oikealla, Reveille aivan vapaana. Hän saakin pallon. Benzema ja Moisander. Heikko syöttö kuitenkin tähän kohtaan ja näin paine jatkuu. Ei näitä.
Ranskan rajaheitto. Teemu Pukki Kotkasta Espanjaan, Sevillaan. Pelasi siellä La Ligassa yhden ottelun. Eli on Jukka Raitalan ja Jari Litmasen ohella se kolmas suomalaispelaaja, joka on esiintynyt Espanjan pääsarjassa. Oli hakemassa vauhtia sitten Pukki nimenomaan kotimaan Veikkausliigasta, Helsingin jalkapalloklubin riveistä, ja sitä kautta aukeni uusi mahdollisuus. Revier. Kokenut laitapelaaja, ikää jo 32 vuotta. Laitapakit tässä Ranskan joukkueen puolustuksessa ovat kokeneita. Evra ja Revier, topparit, kuten todettua, maajoukkueen mittarilla hyvinkin kokemattomia, mutta jo tämäkin ottelu on osoittanut sen, että kaksikko kyllä hommansa taitaa. Kyllä, ja laidallekin Ranskalla muun muassa oikealta täältä puuttuu Debussy, joka oli erinomainen EM-kisoissa. Bakary Sagna Arsenalin laitapakket, kyllä löytyi vaihtoehto näidenkin jälkeen, tai näitä ennen. Näitä ennen ehkäpä käytännössä. Toivio, pitkä avaus, Etemaje ehtii siihen. Ja sitten pientä epävarmuutta myös Ranskan puolustuksessa. Menes pelaa palloa olkapäällään, peli saa jatkua, Revier. Nyt Suomi ottaa ylhäällä. Kyllä nyt pitää vaan mennä lähemmässä rohkeammin, vielä räväkkämmin. Mutta tämäkin riittää. Kyllä se juuri riittää. Mutta Riisto voisi jopa saada tuo ylempänä, kun menisi vielä vähän räväkämmin. Nyt saatiin pallo. Siinä osoitus Burjabin henkilökohtaisesta taidosta. Benzema. Kaksi miestä vastassa. Benzema pystyy kuitenkin pitämään palloa. Pudottaa viereen Cabaye, joka ampuu hyvin, ja loistava torjunta Lukas Radetskilta. Cabaye näyttää ensimmäisen kerran tätä laukaisutaitoa. Hän on pelannut aika varovaista roolia, kuten puhuttu Ranskan kenttätasapainosta. Ei ole kovin monta nousua tehnyt. Nyt tulee tuon tyhjään väliin, saa pallon ja on aika astella ja ampuu erittäin laadukkaasti, mutta hieno torjunta. Lukas Radetski, slovakialainen isä, tuli ihan pikkupoikana Suomeen, sai jalkapallokasvatuksen Turussa ja pelaa nyt Tanskan pääsarjan Esbjergin joukkueessa. Kulmapotku Ranskalle, Cabaye. Se antaa näin. Ja aivan vapaasti pääsee siinä toinen toppareista puskemaan, se on Sako, mutta loistava torjunta jälleen Radetskilta. Pitkä avaus pystyyn, Kappe Hämäläinen perään. Hämäläinen on nopea, niin nopea, että ehtii tilanteeseen, mutta avustavan mielestä rikkoo. Erotuomari Thompson on samaa mieltä. Vapaa potku Ranskalle. Siinä jos hirveän paljon Evraa hitaammin pelataan olla vastassa, Kappe olisi painanut ohi siitä. Oli selvästi mietitty kuvio, että Radetski voi yrittää myös näitä erittäin pitkä ja nopeita avaksi, koska meillä on tosiaan siellä on Kappe, Pukki, nopeita pelaajia. Mavuba. Evra. Siinä eivät menneet ajatukset yhteen. Ribéry harhautti, näytti, että lähtee pystyjuoksuun, ja saman tien lähti sitten Evraan syöttö suoraan Radetskille asti. Moisander. Ja nyt Roman Jeremenko omalla tutulla paikallaan kapellimestarina Suomen joukkueen keskikentän pohjalla, vähän saman tapaan kuin vaikkapa Pirlo Italian maajoukkueessa. Annettiin vapaapotku nopeasti, Halsti, Sparv, syöttö jää ehkä hiukan taakse. Spar pääsee kuitenkin kääntämään ja tämän tilanteen Sako katkaisee, ja sitten on Ranskan vuoro. Hyvin kuitenkin tulee Roman Jeremenko tähän ja pallo jälleen Suomelle. Näin, Ring. Ja hiukan liian vaikea syöttö. Kappe Hämäläinen ei pystynyt sitä ottamaan haltuunsa. Ehdottomasti liian kova ja nousi ilmaan, että hankala pallo ottaa mukaan. Pallo osuu matkalla Alexander Ringiin ja näin Ranska saa tilanteesta rajaheiton. Ranska ei millään tavalla häikäise tällä hetkellä. Ei tule kovin paljon vaarallista tilanteita. Eivät hyökkää niin kuin näyttävästi. Tekevät myös virheitä. Eivät prässää raivokkaasti. Eli tässä olisi niin kuin mahiksia nyt päästä ottaa isompi lohko tästä ottelusta itselleen ja päästä paremmin vielä mukaan. Jeremy Menes. Hänkin
Parisilaisjoukkue PSG:n tuoreita hankintoja, edelliset 4 kautta Serie A:n Roomassa. Hyvä kakko Roma Jeremenkolta. Hän ohittaa Diabin ja syöttö omille näin. Ja sitten Halsti vielä laidalta mukaan. Siinä ehkä hiukan Halstin eväät loppuivat. Siinäkin on mallikelpoinen prässi ja saatiin pakotti Ranska pelaamaan pikkasen ahtaaseen paikkaan pallo Suomella. Arkivuoro. Onko nousuja laidalta on nähty totuttua vähemmän. Ja sitten aivan turha pallon menetys. Kohta 10 minuuttia jo ottelun toista puoliaikaa pelattu ja Ranska johtaa edelleen Abu Dhabin maalilla 1-0. Ja maalintekijä juuri siinä kosketuspalloon Mavouba Cabaye. Benzema. Evra tulee tukemaan hyökkäystä. Benzema uudestaan ohittaa Roman Jeremenkon, jättää taakse. Evra, Ribéry haastaa, pääsee vielä keskittämään ja Radetski koppaa tämän. Siinä oli pieni väläys Ranskan osaamista nyt, missä 2-3 pelaajaa pelaamalla järkevästi näyttävästi yhteen, niin saa luotua vaaratilanteen. Ja sitten Suomi luopuu pallosta aivan liian helposti. Joo, tässä on näin kun peli jatkuu, niin Ranskan ei tarvitsekaan tätä enempää näyttää. Että sehän tässä on, että ikään kuin vastuu siitä, että Ranska joutuu parantamaan, niin on Suomella. Nyt täytyy keksiä vaan lääkkeitä. Halsti pelaa itsensä hieman ulos tilanteesta, näin Benzema pääsee etenemään, kunnes Parv tulee hienosti tilanteeseen ja katkaisee ranskalaispelaajista. Jeremy Menez on saanut kolhun, pitelee reittään. Ja lopulta ilmeisesti avustava tämän tilanteen viestittää eteenpäin. Ja tilanteesta tulee tästä se on se myöhäisempi tilanne kyllä. Tämä on se, missä Sparv tyylikkästi vie pallon Benzemalta, mutta aikaisemmassa tilanteessa saa koivilleen sen verran, että kortti nousi. Kohta toivon mukaan selviää kenelle. Hämäläinen. Ai. Vieläkö ehtii? Ehtii pallon ja pystyy pitämään sen Suomen joukkueella. Pelaa vielä loistavasti taaksepäin Halstille. Tämä katsoo, keskittää. Siellä on pukki, mutta siellä on myös Cabaye, joka selvittää tilanteen. Lähti Roman hyvästä pitkästä syötöstä Kappe Hämäläisen, joka pystyi taistelemaan pallon itselle ja taas päästi niin kuin läheltä piti. Melkein saatiin paikka. Olivio pelaa tyylikkäästi pallo Suomelle. Arkivuo. Roman Jeremenko, joka pääsee nyt pallon huomattavasti enemmän kuin ottelun ensimmäisellä puoliajalla. Se syöttö oli menossa Halstille. Hämäläinen tuli väliin. Pallo kuitenkin Suomella. Roman Jeremenko. Juuri näin. Hän on Suomen pelin moottori. Omaa hyvän laukauksen, mutta ei nyt sentään näin hyvää. Lähtee tuolta lähes 40 metristä yrittämään. On tehnyt paljon maaleja Venäjän liigassa Kasanin riveissä tällä kaudella. Kyllä, mutta tässä nyt Suomen peli hyökkäyspeli silloin, kun saadaan edes muutama pallo tuon omille, saadaan pidettyä pallo omilla, niin silloin Roma on päässyt hyvin mukaan. Hän hakee aika alhaalta palloja, pystyy rauhassa rakentamaan, etsimään niitä vaihtoehtoja, mitä pallon yläpuolella on. Sinne tarvitaan vieläkin lisää liikettä. Kappe Hämäläinen liikkuu aktiivisesti, mutta hän on melkein ainoa. Teemu Pukki toivoisi niin paljon enemmän tähän peliin mukaan. Ribéry. Kolmea suomalaispelaajaa vastaan. Evra. Menee nyt aika helposti läpi koko Suomen joukkueen puolustuksen. Onneksemme laukaus suuntautuu kuitenkin selvästi ohi maalin. Joo, siinä tuntui siltä, että kukaan ei oikein mennyt niin kuin iholle ja todella pitkä vaivaton pudotus syvälle Suomen alueelle. Evran huippuvuosi osui kauteen 2008-2009, silloin loistavaa pelaamista Manchester Unitedin riveissä ja sen myötä valinta UEFan kauden tähtimiehistöön. Mutta kuten todettua, uralla on ollut sitten niitä alamäkiäkin.
muun muassa kiukuttelu Ranskan maajoukkueen kapteenina ja sitä kautta hyllytys maajoukkuepeleistä. Nyt taas kuitenkin takaisin. Reveille. Hyvin tulee Arkivuo tähän, pystyy riistämään, Hetemai katsoo, ja siellä oli sekä Hämäläinen että Pukki molemmat tilanteessa, mutta viimeinen syöttö ei ollut riittävän laadukas. Ja se viimeisen syöttö laatu on ollut meidän myös täällä koko paatalaisen matkan aikana iso ongelma. Et niissäkin peleissä, missä Suomi on hyökännyt näyttävästi hyvin, me ollaan tuhottu monta paikkaa. Tai ettei ole päästy edes paikkoihin, koska keskitys muu viimeinen syöttö on ollut laaduton. Ja tässä oli käytännössä 4 vastaan 3 hyökkäys, kun Hetemai sai pallon, ja se tuhritti. Lienee edessä se hetki, että jompikumpi joukkueista hakee uutta virtaa vaihtojen myötä. Siellä olisi muun muassa Aleksei Jeremenko junior, jos Suomen hyökkäyspeli ajatellaan, kun nyt tulee Ranska ja Benzema odottaa muita mukaan. Syöttö kuitenkin viipyy, antaa taakse, Menes ampuu taivaan tuuliin. Kyllä on kiinnostavaa nähdä, kuinka pitkään Miksu Paatanen odottaa. Nyt tulee Toni Kolehmanen tänne penkille lämmittelemään sitä. Lähteekö Nasse Kuki ottamaan vauhtia? Jeremenko junior varmaan saattaa olla seuraava. Ja kulmapotkua pikkuharkinnan jälkeen näyttää ottelun avustava tuomari. Hyvä taistelu Perparin Hetemailta ja näin Suomelle ottelun toisen puoliajan ensimmäinen kulmapotku ja tuttu mies Roman Jeremenko sitä antamaan. Sparv jälleen tuossa etutolpalla, siihen myös pelataan, Sparv jatkaa ja pallo osuu ranskalaispelaajaan näin samasta kulmasta toinen kulmapotku heti perään. Javi on se, joka Tim Sparvia varjostaa. Pukki pääsi ensimmäisenä palloa, mutta ei saa kunnon laukausta aikaiseksi. Tunti pelattu. Teemu Pukki on ollut pimenossa oikeastaan läpi ottelun. Saanut vähän palloja, ehkä myös osin omaa passiivisuuttaan. Muutamia palloja hän on myös helposti hukannut. Muutama sellainen väläyksenomainen yritys, missä on yrittänyt luikahtaa läpi terävällä käännöksellä ja hyvällä harjoituksella. Mutta hyvin vähän ollut pallossa ja uskon, että Jeremenko junior tulee nimenomaan Pukin paikalle. Myös Ranska hakee vaihtoa. Mathieu Valbuena, pienikokoinen, väkkärämäinen keskikenttäpelaaja hetken kuluttua tulossa sisään. Evra, huono syöttö, Sparv katkaisee. Pystytäänkö tästä rakentamaan vastaisku? Ei pystytä. Ensimmäinen avaava syöttö pysähtyy välittömästi ranskalaispelaajaan. Kyllä. Hämäläinen lähti pystyyn ja käänsi selän Sparville. Sparv kuitenkin pelasi sen pallon ja nyt pallo on taas Ranskalla. Benzema ujahtaa ohi Roman Jeremenkosta, haastaa, saa vielä takaisin. Laukaus näyttää puolittaiselta, mutta eipä se kauaksi ohi takatolpan suuntaudu. Radetski oli myös hyvin tilanteessa mukana. Ja nyt tosiaan Menes vaihtoon Valbuenan tilalle ja tämä Valbuena erittäin pieni kokoinen, huipputaitava, näppärä harhauttelija tällä kelillä, tuolla osaamisella niin paha pideltävä ja jos pääsee pelaamaan väsyneitä jalkoja vastaan tai pelaaja vastaan ja olla varoitusalla, niin tämä on ihan huippumies. Samanaikaisesti muuten Perparin Hetemai tulee tuohon Suomen vaihtopenkin eteen ja vaihtaa pari nopeaa sanaa päävalmentaja Miksu Paatelaisen kanssa. Peli jälleen käynnissä. Hetemai on kuitenkin aktiivinen, hän on ollut pelissä mukana. Häntä on taklattu, hän on itse taklannut, hän on yrittänyt olla aktiivinen, luoda jotain. Muutama hyvä syöttö, niin kuin muun muassa Hämäläiselle ensimmäisen puolelle se valtava hieno läpisyöttö.
nyt Pohjois-Korea pitää taas metriä. Tätä Suomen pelaat kaipaa. Siinä vaiheessa, kun tarvitaan tukea, niin ääni tulee tarpeeseen. 0-1 taululla. Ranskan pallonmylly on pikkasen puuduttanut pohkeita, suomalaispelaajan pohkeita. Tarvitaan lisää voimaa, yleisö voi tuoda sitä. Yleisö, jota tänään on siis paikalla stadionin, täysin hyvä riisto Kappe Hämäläiseltä. Hetemai ja löytää laidalta Alex Ringin, joka murtautuu rangaistusalueelle, syöttää vielä ja siinä oli se paikka, loistava syöttö Alexander Ringiltä. Teemu Pukki käyttää nopeuttaan, pääsee tilanteeseen, mutta ei pysty viimeistelemään ja näin tämä tilanne hukataan. Tässä me nähdään Alex Ringin parhaimmillaan. Ei jäänyt empimään sekunnin puolikasta. Täysillä eteenpäin pallon kanssa kohti maalia, röyhkeästi, määrätietoisesti. Katso voiko ampuu, syöttö on vielä paremmin valinta. Loistavasti pelatu Ringiltä. Pienestä kiinni Suomen tasoitus. Nämä harvat tilanteet, ne pitää pystyä käyttämään. Se on vanha totuus Suomen maajoukkueen jalkapallossa. Nyt on 2 paikkaa ollut, ne on molemmat hukattu. Toivottavasti se 3 saadaan vielä vaikkapa tästä. Siihen se tulee, mutta Pukki sutii ohi pallosta. Tällä kertaa tuo kulmapotku etutolpalle Sparvijatko toimi ensimmäistä kertaa ja heti luotiin paikka, jota ei kuitenkaan pystytty käyttämään. Hetemaa tulee pois, Junior tulee tilalle. Kulmapotku oli varmasti harjoiteltu. Se oli erittäin hyvä korkuinen Sparvin liippi ja Pukin maalipaikka käytännössä. Siitä on jo toista vuotta aikaa, kun Aleksei Jeremenko junior edellisen kerran esiintyi Suomen paidassa. Silloin harjoituspelissä Tanskaa vastaan, paha polvivamma. Pitkä kuntoutus osin kotona Pietarsaaressa. Sen jälkeen kuitenkin siirto velipojan seuraksi ja Rubin Kaasaniin ei ole siellä saanut juurikaan vastuuta, joten pelituntuma on arvoitus, mutta me kaikki tiedämme sen, kuinka taitava kaveri tuo herra on tässä ryhmässä. Eniten maaottelumaaleja tehnyt pelaaja, niitä maaleja on syntynyt 14, toivottavasti tämän illan jälkeen vähintään 15. Ring. Taistelun ilmentymä. Roma Jeremenko pelaa taitavasti maltilla ja kun omaa riittävän osaamisen pystyy myös pelaamaan. Ja sitten heti Aleksei Jeremenko junior ensikosketus on kuitenkin aavistuksen liian kova. Pallo lipsahtaa päädystä ulos. Maltettiin pelata futista. Tim Sparville ja aikaa muun muassa nousta nyt ensimmäistä kertaa tuonne alueelle puskemaan syvältä omalta pelipaikaltaan. Juniorin vaihto on varsin perusteltu Pukkia kentälle. Hän on kuitenkin tehokkaampi maalintekijänä kuin Perparin Hetemaa ja on ihan perusteltu vaihtaa näin. Jeremenko juniori täydellinen aika tulla kentälle. Hän jaksaa varmasti pelata puoli tuntia ja ei ole mitään hävittävää. Hän on vahva hyökkäyssuunnan pelaaja. Uskaltaa pitää palloa, hyvä jalka, upeat laukaukset ja ei ole mitään muuta kuin voidittavaa tällä hetkellä. Juuri tällä hetkellä näyttää siltä, että Suomi on saamassa selkeästi otetta pelistä ja Ranska lähteekö jo varjelemaan tuota ohutta 1 maalin johtoaan. Nyt on huuhkajien aika iskeä. Asti ehtii tähän. Loistavasti pelaa Moisander. Tässä on johtajuutta, kylmäpäisyyttä, mitä Moisanderilta on kaivattu. Näitä alkaa löytyä enemmän ja enemmän. Se on hieno homma ja varmasti Ajaxissa rooli iso. Tulee vastaan Real Madrid, Manchester City ja tämän tason joukkoita, niin mies vaan vahvistuu. Se on totta, tuo mestarien liigan alkulohko, jossa Ajax pelaa. Real Madrid, Manchester City, Dortmund. Siinä sitä oppia tulee korkojen kerran. Kyllä. Totta kai 1 maalin johto Ranskalla. Se pitää Suomen tässä pelissä elossa niin kauan kuin nämä numerot on näin. Ja nyt on taas muutama semmoinen pieni signaali, että Suomi olisi paremmin mukana ja pääsi syvemmälle Ranskan alueelle. Katsotaan, miten veljekset löytää toisensa. Kyllä tuo Roma Jeremenko siirto tuonne omalle tutulle paikalle ilman muuta on tuonut virtaa Suomen peliin. Ehdottomasti, että hyökkäyspelin kannalta ihan oleellinen siirto näin. Totta kai jälkiviisana on helppo sanoa, että miksi piti mennä muuttamaan, mutta niin kuin sanotte, että siinä oli osansa sun puolustuspelihalulla ja Roma ei vaan päässyt mukaan. Pallo oli väärällä alueella hänen kannalta ensimmäisen puolella. Hämäläinen vastaan Jangan Biva ja tässä jälleen Hämäläisen nopeus toimii, vaikka hän rikkoo. Jangan Biva joutui tuollaiseen pakkopurkuun, mutta virhetilanteessa kuitenkin vihelletään Ranskan vapaa potku. Ketään ei pidä vahingoittaa, mutta hyökkään pitää tehdä topparien elämä hankalaissa. Muistaa, että ei ole helppo illa tulossa. Nyt Kappe Hämäläinen osoittaa tämmöistä, että on ihan oikeata moraali. Menee loppuun asti. Reilut 20 minuuttia ottelua vielä jäljellä.
Muistamme 4 vuoden takaisen MM-karsinan avauksen. Silloin Saksa tällä samaisella areenalla joutui tyytymään 3-3 tasapeliin Suomea vastaan ja oli ahdingossa. Nyt pitäisi löytää jostakin tuo sama syke, sama taistelutahto ja vähintäänkin tasoittaa tämä kamppailu. Cabaye. Ribery on pysynyt aika lailla hyvin kurissa mielestäni tässä ottelussa. No, Suomi on Ranskan laidat aika hyvin kuria. Tässä mielessä Suomessa peruspuolustus on toiminut tosi hyvin. Eli ei ollut arvomista kuka ottaa kenet. Löytynyt tuki nopeasti, saatu monen pelaajan ylivoimin Ranskan palloiselle pelaajille. Suomi on tässä mielessä onnistunut myös erittäin hyvin. Ringi kääntyy loistavasti. Arkivu on laidalla mukana. Sinne pallo myös pelataan. Pukki ja Kasper Hämäläinen rangaistusalueella. Mutta Arkivuon vasemman jalan keskitys leijailee saman tien päädystä ulos. Roma Jeremenko paiskoo käsiä ja repii paitansa, erittäin turhautuneen oloinen. Odottaa omiltaan enemmän, odottaa varmasti itseltäänkin vielä enemmän. Lari Ranskan maalilla on päässyt jo toistaiseksi helpolla. Mutta pääosin siitä syystä, että Suomi on muutamat loistavat tilaisuutensa onnistunut itse tuhrimaan. Sparv suojaa hyvin. Ja sen verran häntä tilanteessa kopautetaan jaloille, että Suomi saa vapaa potkun. Se annetaan nopeasti. Cabaye aivan Valbuena siinä tilanteessa rikkojana. Veljeltä veljelle. Ja sitten pystyyn. Kappe Hämäläinen pääsee loistavasta Jeremenko juniorin syötöstä. Haistoi tuon tilanteen hyvin. Käytti nopeuttaan. Oikea-aikainen pystynousu vai viimeistely uupuu. Hän tekee todella hyviä juoksuja. Taas kerran katsoo Jeremenko juniorin jalka vapaana. Aivan fantastinen juoksuja. Hieno syöttö. Ei ihan ehdi siihen. Nyt vaan tarvittaisiin Teemu Pukki tähän juttuun mukaan. Jos meillä olisi 2 pelaajaa, jotka liikkuisi yhtäaikaisesti oikeaan suuntaan, niin olisi myös vaihtoehtoja enemmän näillä kaverit, jotka pystyy nyt ruokkimaan. Jeremenko junior, Roma ja miksei myös Tim Sparv. Niin, Kasper Hämäläisen kohdalla on sanottava kyllä se, että vaikka nämä tilanteet vielä eivät ole johtaneet maaliin, niin hän on kuitenkin tehnyt itsensä pelattavaksi ja tehnyt niitä oikea-aikaisia liikkeitä. Ja se, että päästään paikoille, on jo ensimmäinen oikea askel. Ehdottomasti. Ei ole mikään maalinsylkeä, ei ole ollut sitä maajoukkueessa tehnyt totta kai muuta maaleja, ei ollut myös Ruotsissa sitä, mutta hän pääsee paikoille. Ja tämä on paitsi jo onneksi. Siinä hiukan huolimaton syöttö Aleksei Jeremenko juniorilta ja siellä sitten veljekset aika kuumasanaisesti kuvan ulkopuolella viestivät toisilleen. Ja kuten nyt lähtee Pukki. Mutta Mabuba katkaisee tämän tyylikkäästi, ei kuitenkaan löydä sitten omaa miestä. Ribery tällä kertaa oikealla, Valbuena. Taas on 4 suomalaista hyvin lähellä toisiaan ja saadaan pallonriisto. Tässä me ollaan tänään onnistuttu. Ja Hämäläinen pystyyn, syöttö jää kuitenkin tällä kertaa uupumaan. Ranskan puolustus joutui kuitenkin tuohon liikkeeseen reagoimaan. Se toi osaltaan tilaa, jota nyt Aleksei Jeremenko junior hyödyntää. Sparv alaspäin, Halsti. Hän on selvinnyt iltapuutteestaan mielestäni hyvin. Ehdottomasti ja osa selitys, että Ranska on pelannut, kun Benzema liikkuu vasemmalle, niin pallo kulkee sieltä kautta useammin kuin täältä oikealta, mutta siitä huolimatta niin ehdottomasti Halsti pärjännyt tänään. Roma Jeremenko tuskailee nyt kyllä kovasti itselleen ja ehkä myös sitten koko Suomen joukkueen pelin takia. Kyllä hän on tyyppi, joka haluaa voittaa näitäkin pelejä ja tietää, että unelma arvoskisapaikasta elää ja hän haluaa sen kokea urallaan, joka on nousujohteinen ja totta kai tämmöinen tilanne turhauttaa, mutta nyt pitäisi pystyä vielä keskittyä pelaamiseen. Hän on päässyt paremmin mukaan ja on sisällä pelissä, mutta vähän edelleen kylmä. Siinä Riberyin veri hieman kuohahti ja mies ponnahti pystyyn, mutta kun huomasi, että vastassa on melkein 2-metrinen kaveri, niin otti sitten muutamaan, jos ei nyt takaa, niin ainakin sivuaskeleen. Ehdottomasti. Sparvkaan ei ole kaihtanut taklauksia tänään, pelannut ihan miehekkäästi. Cabaye sivuun, Bais Matuidi Ranskalta sisään.
Bless itse asiassa tuo etunimen lausuminen sen verran kenttäkuluttajaa kannatti lainata. Bless Matuidi. Sako. Kabajalla varoitus alla, joutunut aika koville. Tulee tuohon keskelle puolustaa rooliin Matuidi ja tuoreet jalat, järkevä kontrollua pelaa tuohon paikkaan. Miten ja Riberin yhteistyö toimii. Diaby. Reveille. Benzemalta loistava syöttö, ohittaa Halstin, mutta jälleen kerran Niklas Moisander tulee hienosti tukemaan tilanteessa, pääsee katkoon. Ja siitä nousee kortti juuri kentälle tulleelle Matuidille, joka koppaa Aleksei Jeremenko junioria tilanteessa jaloille. Tässä on yksi Jeremenko juniorin vahvuus. Hän osaa näissä tilanteissa pelata tilanteet niin, hän ottaa vapaapotkun ja aika usein myös varoituksen vastaan. Näin se käy. Peli käynnissä, Roman Jeremenko. Ring. Arkivo. Siinä oli hiukan epätasaisuutta kentässä ja pallo otti sellaisen pompun, että Arkivua osin taidolla, osin onnella sai pidettyä pallon Suomella. Moisander pelaa viileästi ja erittäin hyvin Jeremenko junior tekee itsensä pelattavaksi. Kyllä. Nyt pukki on useammin tuolla Ranskan alakerran linjan niin kuin viimeisessä linjassa siellä paikalla, mistä voisi päästä selostaa juoksuja. Hän myös tekee niitä nyt aktiivisemmin. Roman Jeremenko. Saako vielä uudestaan? Rikkoo tilanteessa, vapaa potku Ranskalle. Hyvä kova ensimmäinen kosketus, pallo vähän karkaa ja sen jälkeen kurotus osuu ranskalaispelaajan jalkaan. Hiukan tekee itsellekin kipeää, mutta toivottavasti mistään vakavammasta ei ole kyse. Kyllähän siellä keskiympärän tuntumassa edelleen hölkkää. Ja vaikka hieman ontuukin, niin näyttää siltä, että mies pystyy peliä jatkamaan. Nopea avaus Radetskilta. Roman Jeremenko. Ontumisesta ei enää tietoakaan. Halsti lähtee laidaltaan nousuun. Pystysyötöllä haetaan pukkia, mutta tällä kertaa Yangan Biva pelaa hänet aika tyylikkäästi tilanteesta ulos. Nyt pitäisi pystyä myös pelaamaan palloa ja myös kärkeen jalkaan. Tuossa on vähän vaihtoehtoja. Tuossa on aika hyvin tilaa. Tuossa kovilla matalikin syötöllä pystyisi pelaamaan palloa eteenpäin syvälle Ranskan alueelle. Tuolla se tuo Ranskan topparien pelaaminen on silloin, kun pystytään pressiä luomaan, antamaan painetta. Siinäkin Yangan Bivan avaus. Epätuloinen purku oikeastaan täysin osoitteeton. Sitten huono syöttö suomalaisilta ja nyt Ribéry täydessä vauhdissa Benzema rinnallaan. Ring tulee apuun ja pystyy riistämään pallon. Maguba. Evra. FF Norvallan kasvatti lähti poikasena Southamptonin akatemiaan. Sieltä tie vei Ruotsiin ja nyt mies pelaa Hollannin pääsarjassa. Ei riitä vaan pukin paukut tossakaan niin vääntää itseään ranskalaistoppari etupuolelle. Ranska pelaa kyllä aika riskittömästi. Jos vähänkään on painetta omalla alueella, niin mieluummin pitkä purku ja pallo Suomelle kuin yhtään ainutta riskiä omassa päässä. Se on ymmärrettävää, kun vajaat 15 minuuttia varsinaista peliaikaa on jäljellä ja joukkue on kiinni 3 MM-karsintapisteessä. 1-0 johtoasemassa Arkivuolta. Nopea kääntö, mutta ei yhtä valkopaitaa lähimaillakaan. Nyt Ranska pelaa rohkeasti, ei luovu pallosta. Ribéry lähtee polkemaan, mutta nopeus ei kyllä riitä Kappe Hämäläiselle, ei alkuunkaan. Kappe Hämäläisen juoksumäärä on pakko ihalla, jatkuvasti tekee töitä. Äsken haki kulmaan palloa, tuli alaspäin puolustaa Ribéryä ja uskomaton työmäärä. Sitten Suomen toinen vaihto. Jasi Kucci tulee kentälle. Hieman erityyppinen, hyvinkin erityyppinen kärkipelaaja kuin vaihtoon tuleva Kasper Hämäläinen. Mutta Kucci on ollut viime peleissä varsin hyvä viimeistelijä. Uran 9. saamaottelu alkamassa, maaleja koossa jo 5. Kyllä, ennakkoluuloton Kutsin periaate ei koskaan itseluottamusta puuttunut
tulee niin kuin tämmöisenkin peliin varmasti otsikot silmissä ratkaisemaan, hakemaan tasoitusmaalia ja tuo semmoisen niin vaihtoehto, että voidaan pelaa myös palloa kaverin jalkaa tuonne kärkeen. Ja toki isokokoinen pelaaja, vaarallinen keskityksessä. Seuratasolla melkoinen kiertolainen, 10 vuotta aikuisten tasolla ja siihen jo on mahtunut 12 seuraa. Mutta mitä sen väliä, jos homma käy? Toivottavasti se käy tänään. Vaihtelu virkistää. Vaihtelu virkistää, näin sanotaan. Reilut 10 minuuttia ottelua vielä jäljellä. Vielä pitää jaksaa, vielä pitää ennen kaikkea uskoa. Ja kun se paikka tulee, niin lopultakin myös onnistua viimeistelyssä. Joo, pulma on se, että Suomen pitäisi pystyä prässäämään nopeammin, aggressiivisemmin korkeammalta, mutta kun on juostu pallon perässä kuitenkin aika pitkään, niin energiataso ei ole sitä luokkaa, että se pystyy helposti tekemään. Ja sen takia Ranska edelleen pystyy hallitsemaan palloa, pitkät tovita kuluttamaan peliaikaa ja sillä tavalla puolustamaan pitämällä palloa. Kuuchi ensimmäistä kertaa pallon tavoittelutilanteessa. Ei saa palloa Suomelle. Evra. Keskitys pysähtyy Arkivuon jalkaan. Vielä pitäisi pystyä väsyneenä tekemään järkevä päätös, kun Suomi voittaa pallon. Mikä se ensimmäinen syöttö on? Kenelle se pelataan? Onko nopea hyökkäys vai pitkä hyökkäys? Me lähdetäänkö nopeasti vai hitaasti? Ja tässä on isoja valintoja. Aika käy vähin. Toistakymmentä minuuttia aikaa, mutta muutaman paikan pystyt luomaan vielä, jos pelaat järkevästi ja oot herillä niissä tilanteissa, kun ne tulee. Illan tarkka yleisömäärä 35 111. Se on komea lukema. Ja nyt tuo yleisö pitäisi pystyä palkitsemaan. Kyllä. Kiinnostaa myös nähdä se, tekeekö Suomen valmennus minkään näköistä isompaan siirtoa. Tuleeko lisää voimaa hyökkäyksessä? Joku pelaa alhaalta pois. Sen takaisin, kun maalin kustannuksakin. Että jotain riskiä odottaisi Suomen tekevän. Aika on nyt heillä 10 minuuttia. Jannan viiva. Nyt päästään kakkoon. 3-3 vastaan tilanne. Kutsi menee keskellä, Sparv hakee syöttöä siihen. Jo, ajatus on hyvä, syöttö aavistuksen liian kova liiaksi eteen, mutta siinä oli ideaa. Siinä oli idea nimenomaan, ihan hyvä valinta. Pienestäkin taas kerran, mutta siinä oli hyvä paikka lähteä vastaiskuun. Me kuitenkin saatiin vain 3 pelaajaa liikkeelle. Et siellä oli Alex Ringillä alkaa varmasti aloissa painaa, juniori ei ehtynyt mukaan. Että tarvitsisi vielä pikkasen enemmän voimaa näihin hyökkäyksiin. Vasenne pelaa loistavasti Benzemaan ulos tilanteesta. Radetski. Rajaheitto Ranskalle. Lukas Radetskilla tänään uran 12 A-maaottelu. Poika maaotteluita, junnu-maaotteluita takana sitten huomattava määrä. Ja nuori mies, ikää 22 vuotta. Kyllä, erittäin nuori pelaaja ja varsinkin maalivahdiksi muutenkin. Ribéry. Mutta pelannut joukkueessa, mikä on nyt hävinnyt enemmän pelejä kuin voittanut, ja se on tietysti Vesperille raskasta. Toisaalta on ollut töitä, tullut tilanteita, mutta pitkä sellainen tappioputki, niin ne on maalivahdille kyllä todella vaikea tilanteita. Sama koskee Niki Mäenpää. Helppo pallon menetys Pukille, Diaby, ottelun ainoan maalin tekijä, Valbuena, Benzema mukaan. Tässäkin Ranska oli kummatkin keskialueen tasapainotut pelaat keskiympyrässä, kun Ranska oli oma pallo ja hyökkäyskäynnistä. Hyvin niin kontrollissa, hyvin varovaista, riskitöntä pelaamista. Yksi sana riittää, kaikesta se paistaa. Paatelainen huutaa Moisanderille kapteenille, että prässätään Nikke ylempää. Eli selvä tahto on saada Ranska pelaamista aikaisemmin kuria, saada riistoja siellä ja päästä sitä kautta yrittämään kaivattua tasoitusmaaliin. Hiukan kevyeksi Teemu Pukki näissä kaksintaistelutilanteissa jää, vaikka tässä olikin pallon päästä virheellisin keinoin tuomariston mielestä ja näin vapaapotku Ranskalle. Pukki on ovela pelaaja ja melko taitava pelaaja. Hän tarvitsisi nyt, olisi pitänyt liikkua itse aktiivisemmin, mutta olisi tarvinnut myös muiden apua. Hän osaa niin mennä itse kääntytäydesti, mutta myös käyttää muita pelaajia hyödyksi nopealla seinillä ja tämän tyyppisiä ratkaisuja. Mutta tietysti Paatelaisen luottamus kertoo, että hän on edelleen kentällä. Ei ollut hyvä esitys, mutta tiedetään potentiaalia tehdä maali. Nyt kun Kutsi
Joshua on otettu sisään, niin eipä tuolta penkiltä ihan hirvittävän paljon maalintekovoimaa enää löydy. Totta. Ja tietysti täältä piippuhiljat on hirveän helppo sanoa, että pitäisi prässätä ylempää, pitäisi mennä luihin ja ytimiin ja pyrkiä riistoon, mutta kun ei ymmärtää varsin hyvin, että tuolla on monta pelaajaa, jotka on jo aika väsyneet. Ja tulee virhe Revejelle ja näin Halsti pääsee tilanteeseen Jeremenko juniorin hyvän ulkosyrjäsyötön jälkeen, joskin onnekkaankin, koska Reveje luki tilanteen väärin. Ja lopputulemana kulmapotku Suomelle ja nyt sitten ensimmäistä kertaa Jeremenko junior antamaan sitä. Tässä on paikka iskeä, tämä pitää käyttää. Nyt siellä on sitten 5-6 valkopaitaa vastustajan rangaistusalueella. Tällä kertaa lyhyt vaihtoehto, sen jälkeen lähtee pallo, Sparv jatkaa! Ja siinä oli loistava paikka, Lori Rakkio torjunnalla selvittää tämän. Yksi paikka Suomelle jälleen, mutta ei vieläkään ottelun ja karsinnan avausmaalia. Hienosti pelattu tilanne kuitenkin. Kyllä. Meillä on ollut muutama erittäin hyvä vaaran erikoistilanne ja tässäkin tuli lähes täydellinen onnistuminen. Aivan suotta meni Sparv siihen, koska siellä taustalla oli odottelemassa Jeremenko junior ja näin pallo Ranskalle. Diaby taistelee. Siinä saa Joona Toivio kovan kolhun. Peli saa kuitenkin jatkua, Valbuena. Ja nyt Ranska pelaa sitten mielellään aikaa. Se odottelee, katselee. Ja peli saa jatkua. Matuidi. Valbuena, joka Ring ehkä hieman turhautuneena käy siinä sitten kopauttamassa. Ja samanaikaisesti kello käy. Mathieu Valbuena, Marseille pelaaja Ranskan liigasta. Todella väkkäräinen, terävä liikkeelle taitava keskikenttäpelaaja. Suomen päävoimansa Paatla tekee nyt kovasti töitä saadakseen niin koko sinivalkoista ryhmää Suomea tuolta omalta alueeltaan ylöspäin ottamaan kiinni. Käyttää ääntä, käyttää käsimerkkejä. Jotain on pakko tehdä. Yksi vaihtoehto olisi ottaa vaan kylmästi tuolta alempaa joku pelaaja ylöspäin. Useampi pelaa ylöspäin prässäämään yrittämään riistoa. Riskit kasvavat tietysti, mutta hirveästi enää hävittävä. Se on totta ja yksi vaihtokin on Suomella vielä käyttämättä. Ribéry. Ranskan rajaheitto. Diaby. Roma Jeremenko aivan iholla. Velipoika tulee tilanteeseen mukaan ja näin Suomi pääsee riistoon. Sparv pelaa tuon tilanteen hyvin. Ja Roma Jeremenko tämän. Sellainen kaveripallo juniorilta Romanille. Pikkuveljet, hoida toi. Arkivuo. Pääseekö ohi Evrasta? Kyllä pääsee Roma Jeremenko. Ai, se oli senteistä, jos ei milleistä kiinni. Pieni siirto siihen pukille viereen, niin pallo olisi Suomella. Loistava katko Ringiltä. Hänessä on kyllä asennetta. 21-vuotias Alexander Ring näyttää, että kuinka näitä hommia hoidetaan. Sparv hukkaa pallon ja sitten on Ranskan vuoro. Ring jälleen Ribéryssä kiinni. Tämä pyörähtää kuitenkin ohi. Ja siinä Niklas Moisander kyllä aivan syystäkin. Kyllä, Kevyesti ottaa kortin toki, mutta Ribéry kyllä melkeinpä heittäytyy ennen kuin tuo kontakti tulee. Greg Thompsonin sana on kuitenkin kentällä laki. Katsotaanpa tästä. No joo, tuollainen pieni kurrotus. Ja sen tuli tietysti niin, että hän oli siinä, pysäytti tarkoituksella Ranskan nopean vastaiskun ja siitä syystä kortti nousee. Vapaapotku annettu. Revejä. Hyvin tulee Halsti etupuolelle, pitää Ribéry selkänsä takana, mutta ensimmäinen syöttö on heikko. Sitten Pukki. Hienosti pelaa tässä tilanteessa Valbuena. Ehtiikö vielä tähän palloon? Ei ehdi, koska Niklas Moisander todella tyylikkäästi hoitaa tilanteen. Diaby suojaa hyvin. Saa pallon uudestaan. Siinä oli Ribéry pystyjuoksussa, mutta syöttö viipyi. Evra. Vastaan Arkivuo. 1-1 vastaan tilanne. Evra ei pysty tätä tilannetta hoitamaan ja näin Suomen maalipotku. Varsinaista peliaikaa jäljellä enää reilut 2 minuuttia.
Ja nyt Ranska tekee viimeisen vaihdon, Ribéry pois. Gomis tilalle. Bavetimbi Gomis, Lyonin pelaaja, sisään. Ja melko hyvin tänään kurissa pysynyt Franck Ribéry vaihtoon. Paljon pallossa, vähän laukauksia, vähän ratkaisevia syöttöjä. Niin kuin näkyvä hahmo, mutta ei kovin vaarallinen tämä. Ja totta kai siitä kiitos myös Suomen puolustukselle. Enpä tiedä, jotenkin niin kovin tutulla tavalla tämäkin karsinta on pyörähtämässä käyntiin, jos nämä lukemat jäävät Olympiastadionin tulostaululle. Yritystä, taistelua, aika paljon hyvääkin, mutta se hedelmä jää kuitenkin nauttimatta. Benzema yrittää väkisin kahden miehen välistä. Tulos on tämä. Radetski avaa nopeasti. Jeremenko junior. Mutta siellä ei ole kuin kaksi miestä ylhäällä. Kucci ja Pukki. Kyllä. Ring väisynyt arki juossut aika paljon. Halsti ja hyökkävä profiililtaan näissä tilanteissa. Meillä on liian vähän pelaajia tuolla pallon yläpuolella. Kucci. Roma Jeremenko. Ring jaksaa nyt tulla tilanteeseen. Pukki yrittää ykkösellä jatkoa, onnistuukin siitä. Jangan Biiva väliin, rajaheitto Suomelle. Nyt saatiin pallo hyökkää jalkaan. Pukki, jos oli jopa itse pitää, oli niin hyvässä paikassa keskellä rankkaroita. Mutta tämä tilanne hukataan sitten. Valbuena pyörättää helposti Halstin ympäri. Ja suomalaispelaaja roikkuu sen verran paidassa, että vapaa potku Ranskalle, jolla tässä tilanteessa ei ole minkään valtakunnan kiirettä. Se oli niin kuin tilattu vapauden. Tässä me nähdään tämmöinen huippuosaamista, kuinka näppärä Valbuena on. Ja hoiti sen pahan tilanteen tällä tavalla pitämällä pallosta kylmästi huolta. Ja nyt paino Ranskalta pois. Ja kello käy. Lisäaikaa ja vähintään 3 minuuttia, joten teoriassa toivo vielä elää. Pieni toivon ripe. Nyt pitää mennä jokaiseen ykköspalloon täysillä, yrittää voittaa etupuolelta, unohtaa se, että tuleeko tuo oma joukkumaan. Nyt pitää mennä äärettömän rohkeasti ja toimittaa palloa eteenpäin. Ring liukastuu, kompuroi, mutta taistelee kuitenkin pallo Ranskalle. Evra. Ei tässä kohtaa ole kyllä mikään kiire. Tietenkään se on päivän selvää ja on joukkue toki niin kypsä taktisesti, että se tietää tismalleen, miten tässä tilanteessa toimia. Sun äskeinen Tapsa-yhteyt oli oikeastaan niin kuin naulan kanta, että just semmoinen olo tästä jää. Tää on nähty aikaisemmin. Niin. Ikään kuin roikuttu mukana suurta maata vastaan. Tällä stadionilla näissä peleissä suurta maata ei ole kuitenkaan kaadettu. Eikä tänään tietysti kaataminen ei ollut lähelläkään. Muutama maalipaikka, ei sen enempää. Pikkasen paremmin tokapuolella pelissä mukana, pidempiä pallonhallintajaksoja, mutta paljon jää parannettavaa. Vielä totta kai sauman. Halstin keskitys, Pucci pyrkii siihen, mutta Mamadou Sakho on kyllä näissä tilanteissa liian kova kaveri. Järkälemäinen Sakho on hoidellut yhdessä Jangan Biivan kanssa puolustustehtävät erinomaisesti. Toki Suomi päässyt 2-3 kertaa paikoille. Kucci pyrkii kääntymään ja maalipotkulla jatketaan. Kello käy ja nyt käynnistyy sitten jo lisäajan viimeinen minuutti. Tuttu juttu, valitettavasti täytyy todeta. Didier Deschampsin Ranska saa juuri sen, mitä se on tullut täältä hakemaan. Pragmaatikko, ei tyylipisteitä kaipaile, 3 pistettä sitäkin enemmän, ja ne ovat kyllä tällä hetkellä Ranskan plakkarissa, ja sitten sieltä käy Lori vielä poimimassa jotain ylimääräistä kentän pinnasta, käyttää vielä ne muutamat ylimääräiset sekunnit tähän tilanteeseen. 3 pinnan Ranskalle tästä. Tiistaina Valko-Venäjä kotikentällä sitä 3 pinnan, niin sen jälkeen taas on pullat hyvin uunissa. Deschamps pääsee niin rauhallisemmin rakentamaan ja miettimään, miten tämä joukko oikeastaan pitäisi toimia.
Kyllä, iso peli Ranskalla on sitten edessä lokakuun 16. päivä, kun se kohtaa vieraskentällä Espanjan. Silloin on jo tietyllä tavalla lohkovoitto katkolla. Näin on ottelun lisäaikakin umpeutumassa ja niin käy, että Suomi jää Olympiastadionilla vailla pisteitä, vaille maalia. Hyvä taistelu, se on todettava, mutta tässä on joukkue, joka tuulettaa hillitysti tosi. Deschamps ja kumppanit tietävät, että paljon pitää vielä parantaa heidänkin. Suomelle jää vielä enemmän parannettavaa, maalia ei tekemättä ja taistelusta huolimatta Ranska Abu Dhaabin maalilla tuloksen valossa parempi ja toki parempi joukkue myös kentällä. Kyllä Suomelle pisteet koko joukkueena puolustamisesta, varsinkin sitten saatiin linjojen